Tämä ahas tää studio. PlayStation. Joo, sä voit ottaa sit meidän pikkuun. Osta se tuoli tästä näin, niin vähän yrittää viritellä sitä. Ota se. Sä oot vähän huonommat. Ota, mä nostan sen tänne. Tää on ihan paska tää green screen. Tää on ihan perse. Tää studio menee ihan pitun pieneks, kun on tää green screen. Se tuhoo tän homma. Sä mä oot siihen. Täällä on vissi sulle muuten jääkaapissa, haluat hakea. Oh. Käy hakee vissi. Käy mä kato, täällä on aina. Tuos mulle yksi kalja vielä sieltä, siellä on. Siellä oli hamstereita, kato. Joo. Se on mulla nainen, mutta ei se. Hei, tervetuloa Aleksi Nurminen, morista, morista. Sano moro chatille, täällä on champion täällä näin. Meillä oli tarkoitus käydä tänään vähän UFC-iltaa. Otetaan taas toi mikki muuten tossa. Otetaan toi. Mä tein tämmösen hienon skenen meille, kato. Me ollaan vähän väärin, mä oon Gregori. No niin, meidän pitäis olla niinku toistepäin. Sä oot kyllä ihan just sanoinkin tossa, että Gregorin miehiä, että se on vähän ongelma tässä. Mites muuten noista tuli ihan ensimmäisenä mieleen, kun sä teet noita selostushommia tai noita niinku, niin mitäs siinä, kun sä niinku selkeästi sä kannatat sitä, niin miten sä sitten niinku suhtautat sen tonne niinku tavallaan siihen, kun sä selität sitä hommaa, niin että sä voit, vittu joo, kyllä mä tiedän, Gregori on ihan ylivoimainen, vittu mä hakkaan sen ja pitää olla siis puolueeton, mutta joo, tää on musa vähän hiljaa. Kyllähän me itse asiassa just puhuttiin tuossa rajaliinin kaa tosta. Ja itse asiassa jonkun muunkaan väännettiin tosta, niin aina itse yrittänyt olla mahdollisimman puolueeton, mutta sitten kuitenkin kun Makvanin matse ei selostaa, niin aina itse junnuna muistan katsoa Niemisen tennismatseja. Sitten siinä oli se Vamos äijä. Tiedätkö, että aina huusi Vamosi. Nehän se nyt kovin puolueeton ollut. Niin, tiedätkö, että sitten jos ainakin suomalainen, niin sitten en mä koe sitä niin vääränä, että kannustaa. Se yleensä on ollut tosi puolueeton. Joku voisi vähän ehkä jopa sanoa, että kallellaan sitten sinne Makvania vastaan. Mm. Mutta Janihan on aina tykännyt kannustaa Makvania niin kuin lähetyksessä. Ja mä itsekin ehkä vähän kallistunut siihen, että onhan se paljon enemmän fiilis, että tsempattaisiin ehkä niin, Suomi kyllä voittoon. Mutta joo, mahdollisimman puolueetahan pitäisi olla. Joo, niin se menee siis tolleen. Mä vaan monessa tämmöisessä, kun tehdään niin kuin lähetystä, niin siis siinä saattaa välillä haiskahtaa vähän niin kuin, tai siinä tulee semmoinen, että toihan on ihan fanittaa tuo tietty. Esimerkiksi välillä tulee, jos katsoo jotain Viasatin niin kuin fudislähetys, Rautiaisen Pasi on kova Bayern München mies, niin siinä aina välillä tulee semmoinen, että mä oon itse Münchenin miehi, niin on silleen, että vittu, anna mennä vaan, mutta just sellaisia, että joo, vittu, Bayern vetää, Bayern voittaa. Siis se on niin kuin, niin se on aika hauska. Mutta mitä odotuksia on ylipäätään tältä UFC-illalta? Aika hyvä paketti luvassa taas ja siellä mestarina tosiaan. Kovat odotukset, kyllähän se on. Moni sanoo tosta, että pääottelu on hyvä, mutta muuten paskakortti. Mutta siis saaks täällä kiroilla, en mä tiedä. Saa kiroilla. Mutta muuten ei tuonne huono kortti, mutta ei mun mielestä ainakaan. Et kyllähän siinä on heti se co-maini on ihan pirun hyvä. Dan Hooker vastaan Michael Chandler. Sehän on ihan niinku kurkomatsi. Sitten siellä on se Amanda Hibas. Täällä se oli sama aikaan munkaan MM-kisoissa. Pirun kova vapaaottelija ja siihen vielä lisänä, niin ne voitte mennä Instagramista katsoa, mutta ihan niin kuin näpsäkän näköinen, silleen, että koko paketti kunnossa, vähän sama kuin jollain Conorilla, että kyllähän se tarvii sitä, että ei se voi olla tietysti sellainen hyvän näköinen ja kova pane ja hyvä ottele. No sovitaan näin, mutta nythän siellä oli myös se Otman Azaitar, ketä ton Pakkaleenin levytti, pisti Untenmaille. Se kuuluuko se tuohon, tuossa on itse asiassa korttia, tuossa on pääkortti. Joo, mutta siis se oli pääkortti, mutta siis se lensi pois sieltä. Aha, koska ne salakuljetti äijän, tai siis ne antoi niiden noin Fight Island rannekkeet jollekin ulkopuoliselle tyypille. Joo. Sitten se teippasi ne, sitten se tuli sinne saarelle, sitten se meni hotellihuoneeseen, se oli joku kassi mukana, sitten se oli mennyt johonkin random hotellihuoneeseen,
ja mennyt sieltä parvekkeitten kautta sen Asaitarin huoneeseen sen kassin kanssa. Kukaan ei vielä tiedä, mitä siinä kassissa oli, mutta sitten se oli jäänyt turvakameroilla ja sitten Asaitar sai potkut UFC:stä. Saman tien. Joo, siellä ei paljon Danai kattele perseille. Mutta nopeasti voitaisiin esitellä tosiaan Nurmisen Aleksi tosiaan vieraana meillä ja Viaplayn kasvo Rajaliinin kanssa painatte lähetyksiä ja entinen ihan stara. Voiko sä sanoa stara? Entinen mieluummin. Kovalla luukilla ja siis tosiaan sullahan oli, sen tiedä, saaks niinku tässä paljastaa. Nyt varmaan voi sanoa, että sullahan oli ihan avaimia päästä tonne Eurooppaan sitten. Oli portit auki. Siis kyllähän niinku, mä en sitten silloin aikanaan hirveästi huudellut kun jotenkin ajattelin, että ei halua olla sään jossittelijä, mutta sitten kun aika on mennyt tarpeeksi ja vähän näyttää huonolta muutenkin toi tilanne, kyllähän tässä on kuitenkin mennyt hyvistä vuosista monta vuotta hukkaan, niin joutunut vähän fiilistelemään kaikkea muitakin juttuja siinä sitten. Niin yksi mitä on fiilistellyt, niin silloin kun hävisin tuolle Soren Bakille, niin siitä muutama viikko aikaisemmin, niin oli pitkään ollut puheissa, mutta siitä muutama viikko aikaisemmin niin mun manageri ilmoitti, että olisi sauma päästä tuonne Ultimate Fighteriin, tähän McGregorin tiimiin itse asiassa, kun oli Eurooppa vastaan USA. Ja mähän nyt totta kai sanoin, että kun se kysyi, että onko halukkuutta lähteä, mä sanoin, ehdottomasti se sanoi, että jos mä sanon joo, niin se on niin kuin hyvin todennäköistä, että mä pääsen sinne. Joo. No sitten mä kuulin sen matsin jälkeen, että mä olisin päässyt sinne, että ne oli että ehdottomasti otetaan äijä mukaan. Joo. Mutta siinä vaiheessa sitten manageri oli ollut, että oota mä mietin hetkeä, se oli coachin kanssa päättynyt, että ehkä mä en ole vielä valmis. Totta kai mä itse koin silloin, että mä olisin ollut valmis. Niin, kyllä. Ja näin poispäin, mutta ne sitten päätti, että ei ehkä ihan vielä, kun nekin oletti, että hommat jatkuu normaalisti. Ja... Niin, että olisi ottanut vielä vähän pohjaa niin, siihen niin. Ja kyllä. Sit tuli. Sitä tilannehan meni siihen pisteeseen, että kun oli nämä matsit, sulla oli yhdessä vaiheessa se käsirikki, tuli käsivamma, leikattiin, käytiin Helsingissä leikkauksessa, oli sieltä sitten uudestaan tuholle. Saiko sitten Svenssonin pataa sen jälkeen? Oliko käsi paskana, sitten sä vedit Svenssonin sitä sitten kuuppaa? Vai kumminpäin meni? Oliko se sen jälkeen? Ei, kun käsi meni niin kuin ihan viimeis. Käsi meni viikana. 2016 maaliskuussa, mä olin valmistautumassa seuraavaan otteluun, niin sitten mulla meni poikki tosta. Niin. Kyynärtaipeesta toi joo. Side ja sitten sen jälkeen mä oon ottanut vaan lukkopainimatsia Antonia vastaan silloin syksyllä. Niin ja sehän oli, sullahan oli jo ylikunto silloin päällä ollut ja sitten sä niinku luulit, että se oli valmis. Eli Aleksilla siis... Ei kun silloin se, niinku oli, se oli just iskenyt silloin, se oli alkanut hiipiin siinä kesällä, 2016 kesällä ja sitten alkoi pikkuhiljaa olemaan oloja ja ei oikein tiennyt mikä on ja sitten mua pyydettiin Antonia vastaan ottaa lukkopainimatsi, ja silloin oli ollut aika paljon oireita, mutta ei ollut mitään satavarmaa. Joo. Sitten mä suostuin siihen, siinä oli kuin pari viikkoa aikaa, ja sitten siinä just pari viikkoa ennen, niin otin viimeiset kovat sparrit ja huomasin, että nyt on isosti jotain pielessä. Mm. Sitten mä ajattelin, että ei se mitään, mä lepään tämän pari viikkoa, että kyllä mä palaudun, ja sitten mä otan Antonia vastaan. No mä lepäsin sen pari viikkoa, mutta mä en sitten palautunut. Sitten heti siinä matsissa Antonia vastaan oli silleen, että oh fuck. Mä sanoinkin siinä matsin jälkeen heti, että nyt niin tunsi kropas, että nyt tarvii lepoa, että nyt tulee varmaan kunnon niin urheilukielu. Niin, mutta siinä vaan täytyy se Antto Kuivanen eikä selättää ennen kuin pystyi. Niin kuin... No oli, onhan se aika kunnia päästä tuollaista legendaa. Antto on kuitenkin otellut UFC, silloin kun UFC oli 300 tyyppiä, nythän siellä on 600, sinnehän pääsee kaiken maailman tuusina taistot. Niin, Antto oli silloin, kun se oli oikeasti kova saavutus päästä sinne, niin kyllähän se oli aika luonne legenda. Joo. Oliko sitten muuten silloin, kun sä niin kuin, aika moni, tai siis suomalaiset varmaan niin kuin tietää just McVanin ja Kuivasen. Ne on varmaan ehkä yleisimmät. No okei, nykyään on Pakkalen, sun muuten tiedetään ehkä, mutta siis vähän vanhempi tietää, että on Kuivasen. Niin ottiko Kuivasta silloin koville se, kun se hävisi sulle? Näyttikö se sinne niin kuin, silleen, niin kuin, että oliko se sille vähän niin kuin kova paikka? Sä olit tehnyt koko ajan nousua ja olit silleen niin kuin, tavallaan, ja se silti oli kumminkin tämä, että aina otti niin kuin Suomessa pääottelut. Se oli aina silleen, että Kuivanen vääntää pääottelut. Ja silleen, että jos sä nyt pääsit siihen pääkorttiosaan, niin se oli helvetti hieno homma. Niin se oli, niin ottiko sitä niin kuin sit koville se vai? No siis ainahan tappi ottaa urheilijalle koville, mutta silloinhan meillä meni se silleen, että tuomarit oli kattonut sen eka väärin, joku oli kellottanut väärin. Siinä on tällaiset omituiset säännöt, ei nyt mennä niihin sen enempää, mutta joku tuomari oli kellottanut väärin sen ja siinä oli julistettu Anton eka voittajaksi. Sitten oli tosi nopea, mulle heti tultu sanoa, että nyt tuossa on vissiin tapahtunut joku virhe. Ja mä autossa laitoinkin parkkikselle promoottorille viestiä, että hei nyt saatana pokaali ja massi tänne näin. Ja, et mä en sitten nähnyt niinku lopullista mitään Antonin reaktio, mutta kyllä mä oon siitä läppää heittänyt, että me mentiin, oltiinkohan me Vaparin vapautteluliiton
leirillä Pajulahdessa, niin me oltiin Antonin kanssa samassa huoneessa ja me oltiin sovittu, että se tuo sitten sen pokaalin sinne, niin kyllä siitä on heittänyt läppää, että ei se aika nöyränä poikana se antoi sen pokaalin. Kaikella rakkaudella, mä en tiedä yhtään jäpää, kuka ei tykkäisi Antonista. Niin, kyllä. Kaikella rakkaudella, mutta kyllähän siinä oli tiettyä sellaista koomisuutta. Niin, että se varmasti niin, että kaivaa sen sieltä treenikassi. Ai niin, tää piti antaa sulle. Tää on sun pokaali. Mulla oli itse asiassa jotain kysymyksiä myös sulle, mitä ollaan oltu. Meillä oli niinku tarkoitus käydä tänään vähän tätä korttia läpi. Ja sitten kysellä sulta erilaisia juttuja. Esimerkiksi johtaa tuohon niinku iltaan sun muuta. Mutta ehkä yksi oli, mikä mä niinku... Ekaksi, nyt sä oot tosiaan lähtenyt niinku Viaplayn kelkkaan. Ja sä oot siellä Rajaliinin kanssa asiantuntijana kommentaattorina. Nokkavuota, niin. Niin tota... Miltä se on niinku... Miltä se on, niin kuin, se on, tykkääksä sitä hommasta niin kuin ihan oikeasti vai käytkö sä vaan muutama asia? Tykkään siis, kyllähän mä oon pienestä pitäen, varmaan aika moni ikäinen, niin jotain haaveita ollut selostamiseen kuitenkin, mertarannat sun muut, niin kyllä. Dominoinut tätä, mutta kyllähän ainakin itse aina, samanlainen tuolla idiotti kuin sinäkin, niin aina välillä selostellut kaikkea, tiedätkö kaverit tekee jotain niin sivusta selostanut tai pelannut niin. NRI, niin selostanut jotain tyyppiä juttuja sinne. Toi itse asiassa mähän on kova tos. Kyllä silleen on mielenkiinto ollut aina siihen. Ja sitten se kipinä jossain vaiheessa lähti, eka selostettiin Vapari SM-kisoja Cage Promotori One Silveran kanssa. Ja sitten siitä vähän oli silleen, että hei, tää voisi olla ihan siistiä. Ja sitten tutustuttiin Rajaliinin Janiin, se oli selostamassa Cageen. Ja sitten meillä klikkasi saman tien hommat ja selostus meni hyvin. Ja sitten se vähän niin kuin siitä lähti, mutta joo, siinä on kiva pysyä tiiäksi vielä kontakti vaan pariin ja pysyy toi kuitenkin puheen puoliammattilainen, epäammattimainen, mikä joku tällainen, niin pysyy siihenkin sellainen tatsi. Kyllä. Varmasti. Täällä chatista sieltä tuli, että Aleksi on kyllä ottele, joka on saanut mut innostumaan vaparista ja helvetin viihdyttävä tyyli. Oli kyllä makeeta. No. Joo. Hyvä. Morjesta mestarit, morjesta vihukoa. McGregor ottaa ja Khabib tekee comebackin, tai Gregori ottaa winnin ja Khabib tekee comebackin ja tulee Khabib vs. Gregor 2, Dana Whitein unelma vai mitä, Aleksi? No onhan se Dana White, märkä uni. Mä kuuntelin itse asiassa ton teidän YouTube, että te teitte ennakon ton Dalpakan ja ketäs tää on tää? Meelingin Tuomas, Viaplay. Siinä just puhuttiin tätä, niin onko tämä ihan markkinakikka? Onko tämä niin sanottu kusetushomma? Takavipi. Niin. Onko kusetus? On se mun mielestä ainakin. Mä kans haiskahtaa omaan korvaan. Mä veikkaan, että sillä ei ole muuttunut mielipide mihinkään suuntaan. Niin, se on kun... Deina on ollut vaan se, että no, tuu vähän pöhiseen tänne, hei. Ei ole pakko sanoa mitään, mutta tuu vähän tänne. Sillä ei ole muuttunut mielipide miksikään. Ja Deinahan vanha myyntimies, niin sehän vääntää sen kärjen sellaiseksi, kun niin kuin niille sopii. Kyllä. Businessmies on businessmies. Niin, kyllä. Se kyllä tietää tosiaan, mitä se tekee. Mä vähän epäilen kanssa sitä samaa. Siis totta kai kaikkihan sen haluaa. Siis haluaisi, mutta niin kuin, että onko se, tuleeko niin tapahtuu, niin mä en oikein usko sitäkään siitä. Oliko se laajemmin mitään? Siis mulla on täällä niinku ylhäällä tänne, okay. Mä oon kerännyt ja tosta noi oli näpissä muutama. Saa tohon laittaa jos chatilla niin jos on kysymyksiä Aleksille, se nyt porukka ihan kuuntelee selkeästi korvat höröllään, mitä täällä tapahtuu. Mutta jos on Aleksille jotain kysyttävää vapaaottelusta tai tästä vapari-illasta, niin pistäkää chattiin vaan viestiin. Niin Aleksi vastailee, mä voin lukea ja Aleksi vastaa. Aleksilla on tosi ihana näköni. Niin Hei, mulla on piilerit. Ai sulla on piilerit nykyään. No, mä näen kaikki. No itseasiassa ne halusivat ottaa matsi, mutta kato, mulla on taas vähän rystyset vähän mustina. Mä oon taas joutunut tässä vähän taas vetää kylmäksi äijiin, niin ei viitti tänään ottaa sitä matsia. Mutta. Niin, mulla oli semmonen kyssäri täällä, että mitä mieltä Aleksi on näistä YouTube-tähdet vastaan nyrkkeilijät vapauttelee matsista, ja paljonko esimerkiksi Eddie Hall tai Halvor Björnssonin pitäisi reenata pärjätäkseen vaparissa vaikka McGregorille. Kavarailahan olisi varmaan 100 kilo painoeroa, mutta miten tuommoisessa matsissa kävisi ja miksi? No siis lähtökohtaisesti, niin kyllähän mä sytyn. Aina jos niinku joku uskaltaa mennä kehään tai häkkiin, niin se on kova juttu. Ihan sama taso tai mikä tahansa. Sitten varsinkin, että se on joku julkisuuden henkilö. Ja ne sitten tehdään joku spektaakkeli. Kyllähän ne ainakin junnuna tuli katsottua noita. MTVltä tuli niitä Celebrity Fights ja sun muuta, netistä tuli katseltua niitä ja kaikkea, niin kyllä toi on kova juttu niin lähtökohtaisesti. Eihän se ole keltään pois mitään. Ja sit oli se jättikysymys.
Kyllähän, no siis, että ne voittaisi Makwanin. Ei välttämättä kovin kauan. Siinä on niin paljon painoeroa. Ja sit Makwan ei kuitenkaan ole mikään sellainen maailman monipuolisin vapaaottelija. Sen vahvuus on siinä painissa, missä sit taas korostuu se koko kuitenkin koko. Jollain tapaa. Niin, niin jos oletaan... sen vuosi kaksi, niin ne pärjäisi jollain tapaa. Kyllä. Niin mä mietin sitä, siis vapautteluhan on siitä paha aina, kun tehdään näitä tämmöisiä juttuja, ja sit varsinkin kun mennään painossa. Et, eihän semmoinen välttämättä jaksa paljon vääntää, mutta jos sulla on 100 kiloa, niin kun sua tulee nyt 100 kiloa isompi äijä sunkaan, ja se on sun päällä vaikka, niin onhan se, sehän on todella haastavaa. On, ja siis ei pelkkä paino, vaan siis näähän molemmat on mitä noita saatana maailman vahvimpia miehiä, niin, niin nehän kyllä. Niin heittäisi Makwanin seinälle, jos ne saa niin. kiinni siitä. Niin. Mutta onhan se nähty silloin se Mountain Vance McGregorin kanssa, niin vaikka joo. se oli leikkimielistä sparria, mutta siinä saa jonkun niin kuin idean siinä, että mitä tapahtuisi. Ei se niin helppo saada sitä otetta. Mutta sitten taas kun sain mörkö saa otteen, niin sitten jos on joku asfaltti tai joku, niin se on henki pois. Kyllä. Nyt oli tullut tuonne jonkun verran noita juttuja, mä voin tuosta lukea. Kysymys Aleksille, pystyykö täydessä tikissä oleva McGregori voittaa täydessä kunnossa olevan Khabibin? Pystyy. Ehdottomasti. Ei ole edes mikään fani näkökulma, vaan no pikkasen olla jäljellä, mutta siis niin, jos tämän pitää jotenkin purkaa, niin siis totta kai pystyy. Tiedä sitten. No niin, no joo. No, kyllä se pystyy. Jätetään se siihen. Okei. Se otetaan nopeasti. Otetaan se nopeasti. Onko Aleksille tullut mitään pahempaa loukkaantumista ottelussa? Matseissa ei varsinaisesti ole tullut mitään kolhuja kummempaa. Silven Noine. Tuttu nimimerkki. Silven Noine 93. Jos Conori vie, niin tuleeko Khabib 2.0? Kuka on Silven Noine? Häh? No eikö sä tiedä? Nyt mä oon ihan vittu. Silven Noine 93. No Pennane! Onko? No, Lotto voittaa Silven Noine. Lotto voittaa Pennanen siellä, Silven Noisen takamerkki kummittelee Konari, siellä. Oliko Khabib Conori 2.0? Toivotaan näin. Eihän tosta Khabibista tiedä, mitä se juo, niin. Mutta toivotaan. Kyllä. Tällainen perussuomalainen kysymys. Kuinka paljon kehässä otettu isku on kovempi kuin sellainen validi suomalainen katunyrkki? Mielenkiinnosta. Hyvä kysymys kyllä. Vähän riippuu sit validin suomalaisen katunyrkin niinku tasosta. Mut jos tulee... jos mä alan vettä, mähän vedän suoraan. Jos sä vedät, no Rostenin nyrkki ei tunnu kyllä yhtään missään. Se on sellainen satanan kuminyrkki, mikä tunketaan perseeseen. Kohta lähtee taas vittu, kohta on match. Kohta. Mut siis joku kello vähän jotain taitoa tai joskus lyönyt jotain. Eihän joku saa syntymälahjana sen, mutta ei sellaista täyttä syntymälahjaa kuitenkaan ole. Et siinä on jotain ehkä hakanut pienen säkkiä tai pikkuveljeä tai jotain kavereita. Sieltähän se vähän tulee. Sieltä vähän itsekin saanut jonkin verran sitä lyömisominaisuutta, että kavereitten kanssa väännetty, hakanut säkkiä pienenä. Niin, jos se on joku sellainen kellon pohjia, niin kyllä se validi suomalainen katunyrkki niin kuin yllättävän hyvin kolahtaa. Joo. Mutta niin se on, siis, toi on hyvä kysymys, koska siis kyllähän tuo on vapauttelijoita vaikka kuinka paljon, ketkä ei osaa lyödä. Niin, mutta siis kyllähän ne silti aina lyö paremmin kuin tavallinen jantteri. Mutta on myös oikeasti niitäkin vaikka hyviä amatöörivapaaottelijoita, ketkä ei välttämättä, ketkä lyö 100 kertaa teknisemmin ja näin poispäin, mutta ketkä ei välttämättä lyö yhtä kovaa kuin vaikka joku sankari. Niin kyllä. Mutta älkää nyt kuvitella, että tiedätkö, tämä on tällainen yksi sankari mahtuu niin yksi per kylä. Että ei ole sanonut, että kyllä meidänkin Kalle, niin kyllä Kalle lyö kovaa. Niitä ei monta ole, vaan se on joku yksi sankari aina yhteen sukupolveen. Mä otan tuosta vain tuon titlemään. Makwan täysin bust, aina paska tosi paikassa. No, eihän. Siis täysin päivästä. Siis Makwanhan on ihan niinku... Sehän aina ylisuorittaa taitoihinsa nähden, että tosi paikassahan niin se on aina piru hyvä. Että jos puhtaasti jos miettii aina vaan sen taitojen perusteella, niin sen olisi pitänyt saada jo Suomessa turpaansa aikapäiviä sitten Keitsissä vastaavissa organisaatioissa. Niin sehän on siihen nähden ylisuorittanut todella nätisti. Ja
todella yllättävää, että noilla taidoilla on päässyt noinkin pitkälle, kun on päässyt UFC:n top 20. Vieläkin löytyy lajiväessä tyyppejä, ketkä on yllättyneitä siitä. Joo. Kyssäri Aleksille, olisiko Makwan Amerikaani mieluisa vastus? Todellakin. Any day. Any day. Aleksi on kyllä mä en hyvä. Mä pääse 6-5, en olisi päässyt aktiivinakaan, mutta nyt en ainakaan näissä kebabeissa pääse. Mutta mikä on tällä hetkellä paino? Mä lupasin, että mä olisin vetänyt taas tota semmoisen niin otteluun. Hän tulee Riihimäeltä, hän nousee siniseen kulmaan, hän on mies Riihimäeltä. Mä sanoisin itse asiassa toisen kertaan. Onko se 85 kiloa? 85 kiloa! Sanotaan vähän alakantti 90. Siniseen kulmaan, hän on normisen Aleksi. Sitten tulee, mutta hän nousee punaiseen kulmaan, hän tulee Riihimäet. Mulla on aina tommonen esittely. Hän painoi eilisessä punituksessa 95 kiloa, hän tulee Riihimäeltä. Hän on Rosen. Onko toi vittu tossa mikin päällä tota sun... On kuolaa. Pennanen sanoi kans, tässä on, mulla on ihan vitusti, mä räinaan näitä, että ei kannata välittää siitä, mutta se on tota, se on ihan normaalia multa, ihan normaalia. Tota... Sitten se on sellainen nyrkkeilijä. Joutuuko esim. Ammattinyrkkeilijät lopettaa, jos käyttää taitoja jossain muualla kuin kehässä, kuten kadulla? No en mä ei vaan, mutta siis tota... No jos siitä tehdään joku juttu, niin voihan siitä vaikka... joutuukin, mutta pitää mennä varmaan oikeuteen asti ja tuomita ennen kuin, ihan niin, ennen kuin varmaan joku... No oikein on monimutkaisia kysymyksiä, että mitä tarkoittaa, että menee, mitä siinä luki, näitä nostan vielä. Esimerkiksi lopettamaan, niin mitä tarkoittaa lopettaa? Joku seurat voi estää, ettei pääse treenaamaan niille. Varmaan Suomen Nyrkkeilyliitto voisi asettaa jotain sanktioon, mutta sitten se voi aina otella jossain ulkomailla muualla. Totteleeko ne Suomen Nyrkkeilyliiton sanktio, en mä tiedä. Niin, joo ja ei. Kyllä. Ootteko sukua? Ei me. Tu onneksi ei. Meenattiin joskus olla. Mikä verran esim. Gates-illan pääottelijat tienaavat per ottelu? Riippuu ihan ottelijasta, mutta... Niin, vähän vaihtelee varmaan. Jotain 1000 euroa pelkkä ottelupalkki. Joo. Eihän Suomessa niinku ottelupalkkioilla... elää, että kyllähän siinä tulee sitten sponsorit, minkä pitäisi olla ainakin. En tiedä, onko muilla, mutta itsellä on ollut tosi hyvin tota sponssien suhteen. Ne on ollut moninkertaisesti ottelupalkkioon nähden, niin eiköhän se ole noilla huippuukoillakin. Joo. Saisiko Rostenista väännettyä ottelia? Ei kyllä enää. Ehkä joskus olisi voinut jotain tulla, mutta... Olis mä tullut näin. Rostenas olisi sellainen kehäraakki vittu, mikä kiertäisi Latviasta ja ottaa pikkupeliä. Tänään Igor Grinitskini vastaan. Mutta ei ole sen verran, että toi ADHD-luonne, että se sopisi hyvin se, että se vähän keskittyisi pidempään johonkin. Jep, joo, se on olisi kyllä ihan totta, hyvä. Että se on aina vahvuus ollut. Ja kivi pöytää vasten mä oon tässä viime tota striimit taistellut. Ja se nyrkit, tää on aika, tälle hävii aina. Ja sitten silloin, teet sä sählyaikoina, sitten sulla on ollut kuitenkin vahva perse, jalat, sellainen hyvä painopiste. Kyllä susta olisi voinut tulla sellainen Tyson-mainen niin sukeltelija. Ai tulla sieltä. Niin, tulla alhaat koukulla. Joo, toi joo, semmonen. Mutta, eli ois voinut. No, niin, ei mitään. No sano vaan, mutta no, mitä? No, jos vetää roinaa, niin vois käydä salillakin. Kyllä. Ois mielenkiinnosta kuulla ylikunnosta lisää, tai onko kertonut jossain enemmän? Itellä jäänyt nyt amatööriottelemme vähän sen seurauksena tuossa viime vuonna. No voidaan me tässä vähän käydä, mutta ei käydä liikaa. Mutta tota siis, kyllä mun on pitänyt käydä aika monta kertaa se läpi, kuvaa joku video tai tehdä joku podcasti. Mutta sit, ei siitä välttämättä, silloin mä oon halunnut puhua siitä, kun mä oon kuvitellut, että se on taputeltu juttu. Sitten se aina vähän putkahtaa uudelleen esiin, niin sit tuleekin sanoa, että okei, ehkä mä en nyt halua puhua siitä vielä. Kun siitä haluaisi puhua kuitenkin, että se olisi ohi tai selätetty, mutta tota... Mutta mitäs siellä oli? Piti vaan käydä läpi sitä vähän. Niin. Ylikunnasta lisää. No siis sä oot allerginen urheilulle. Se on käytännössä se. Moni aina ihmettelee, että mikä toi ylikunto on ja tulee lässyttää jotain vittua. Mutta tota, siis se on sitä, että sä oot vähän niin kuin allerginen liikunnalle ja sun kroppa niin kuin... Se saa siitä sellaisen pahan reaktion, kun sä alat urheilemaan ja sit se aina kertaantuu, että... Joka kerta, kun sä alat tekee jotain, niin siinä on varmaan vähän jo henkistä, että sellainen triggeri tulee tapoon, että se alkaa urheilemaan. Mutta jos ei se tule, niin sitten viimeistään siinä vaiheessa, kun se fysiologinen puoli alkaa päriseen siellä. Että
Kyllä. Et jostain syystä sun hermosto on sekaisin, se ei ota vastaan sitä treeniä ja sit menee sitä kautta kroppa sekaisin monella eri tavalla. Joo. Sitten mulla on täältä tuotaan puhelimesta vielä pari. Me aletaan sitten vähän käymään tuota korttia, tuota UFC-korttia kanssa läpi. Niin, onko haaveet kehään palaamisesta ja vapauttelu maailmaan huipun tavoittelusta jo haudattu vai vieläkö riittää treenimotivaatiota ja uskoa siihen, että palaat kehään ja pääset jatkamaan uraa siitä, mihin se jäi 2015? Aina sanotaan, että ei ole tyhmiä kysymyksiä, että on vaan tyhmiä reaktioita niihin, mutta voi vittu oikeasti, eikö ole tarpeeksi motivaatio. Tuo on sellainen, mikä oikeasti vielä läheisetkin, ystävätkin kysyy välillä aina. Välillä aina niin miettii, mä haaveilen, kun kysyy, että mä lyön vittu ihan täysin koukuista päähän ja kuristan sen siihen hankeen. Mutta niin miten voi looginen ajattelua noin niin retuperällä, että senhän takia mä olen tässä, kun sitä motivaatio on ollut liikaa. Että ei ollut niin malttia harjoitella järkevästi, joo, levätä, vaan on täytynyt paahtaa koko ajan. Siitähän niin tässä on koko ajan kyse. Joo. Eli motivaatio olisi vaikka muille jakaa vieläkin, näinkin rapakuntoisena, mutta ei auta, ei pysty hirveästi tekemään mitään, kaikki tehdään mitä pystytään ja välillä vähän liikaakin ja senkin takia vielä tässä kurimuksessa ollaan, että kun osaisi vähän jarruttaa välillä, mutta kyllähän ne haaveet vielä jossain siellä takaraivossa on, mutta kyllä mä oon nyt yrittänyt edes vähän jotenkin, kai se on jotain, jos kävisi jollain urheilupsykologilla, niin se varmaan suosittelisi jotain vastaavaa, että ne pitäisi päästä kokonaan irti, mutta ei se jollain tapaa päästä irti niistä isoista tavoitteista. Että kyllä mä oon nyt miettinyt, että olisi se siistiä, jos pääsis. No mä haluaisin reenaa. Mä oon jossain vaiheessa yrittänyt ottaa vähän sellaista irtiottoa, että mä en haaveile ottelemisesta tai maineesta tai mistään tällaisesta, vaan mä haluan vaan reenaa. Se olisi mulle nyt kaikista tärkeintä, että mä pääsisin painimaan, pääsisin sparraa, pääsisin tekemään vapauttelua, koska se on kivaa. Joo. Se on se, mihin mä oon rakastunut aikanaan ja mitä mä rakastan vieläkin. Ja se on, mä en vieläkään keksi mitään parempaa, vaatteet päällä tai ilman. Että kyllä mä tekisin niin kuin vapari 24/7, jos mä vaan pystyisin. Mutta niin sen kautta sitten on tullut vähän sellainen haave vaan, että pääsis edes takas reenaan ja sitten ehkä matsi kerralla. Joo. Oli mulla jossain vaiheessa sitten joku pikku planit, miten mä tuun täältä takaisin. Mutta ehkä nekin silleen sivuun, että pääsis vaikka edes kerran matsaan. Kerran, tiedätkö sä, tappelee jonkun kanssa. Joo. Oli se ketä tahansa, mutta uskon, että siinä voisi olla ihan kovaakin vastusta. Siellä on huudeltu, että Makvani voisi olla ihan hyvä, Anton voisi olla hyvä, Teemu Pakkale voisi olla hyvä. Periaatteessa kuka vaan, kuka haluaa, niin voidaan ottaa. Kyllä, se on ihan kiva, että kuulla. Mutta pakko sanoa vielä tosta, että vaikka sä oot niinku, toi sun oma, niin pakko siitä nostaa itse ainakin hattua siitä, että sä oot RNC:llä ja tälleen, niin sä oot niinku nuorille tällä hetkellä, sä oot niinku opettanut sun vaparihommia. Sä oot kumminkin tullut itse ryminällä sisään ja sulla on niitä, että sä jumppaat siellä. On ollut. Niin. Et en ole kyllä siis, nyt voi puhua vuosista, mutta en ole tyyliin vuosiin niinku vetänyt kyllä enää reenejä. Joo. Ja junnutreenitkin lopetettiin, mutta kyllä silloin aikanaan, kun vielä pystyi, ja jopa silloin, kun ei pystynytkin. Ehkä senkin takia lopetin ne kokonaan, koska silloin, kun ylikuntokin oli vielä pahimmillaan, niin se on aika loputon se lista, kun ihmiset pyytelee palveluksia, että sitten itse on niin vitun tyhmä, että suostuu kaikkeen, niin vaikka tähän striimiinkin. Mutta suthan pakotettiin periaatteessa. Niin, mä olin niin, sekin vielä. Haluatko mä? Mut se, kun osais sanoa ei, mutta nyt on osannut sanoa ei ainakin treenien vetojen suhteen, mutta kyllä mä senkin haluaisin sen homman aloittaa jossain vaiheessa. Mutta kyllä mä nyt haluan keskittyä itteeni hetken aikaa, että on ollut vuosia vähän liian epäitsekäs ja nyt on harjoitellut sitä, että olisin vähän itsekkäämpi, vähän mulkumpi, mutta en osannut olla, tulin tännekin. Se on kiva, että sä tulit. Sun kuuluu tulla tänne. Tavallaan siellä, missä minä olen, niin siellä sinäkin voit myös olla. Ja se on kiva, että sä tuut. Ja se on kiva, että sä oot ollut. Me ollaan kumminkin yhdessä touhuttu, tehty yhdessä juttuja. Ja niin kuin mä oon jeesannut sua noissa vaparihommissa, joskus tai meillä oli se faniporukka sun muuta ja tämmöistä. Niin se on hyvä, että ollaan kumminkin jeesattu aina silleen toisiin. Ja tehtiin yhdessä biisikin. Hana hommi. Niin. Siitäkin. Ne ei porukkaa ihmetellyt, että ai säkin oot ollut siinä biisissä mukana. Moni on ollut silleen niin kuin, että oi joo. Ja näin poispäin sitä on ihmetellyt. Mutta vielä, se tulee vielä kysymyksiä. Muutama otetaan tuossa, niin kuin otetaan toi kortti vielä sit silleen niin kuin nopeasti. Mennään vaan pääkortti läpi. Miten paljon valmistautumista vaatii asiantuntijana UFC-ilossa toiminen per ilta? Ja mitä kaikkia teet ennen kuin studiossa mikit lähtee päälle? Hyvä kysymys. Todella hyvä kysymys. Siis omalta osalta yllättävän vähän, koska se, missä selostajan roolissa mä siinä oon, niin on just asiantuntijakommentaattori. Se on nyt vähän
siirtynyt enemmän siihen, että me ollaan molemmat Janinkaan vähän niin kuin selostajia, mikä on ollut tosi jees, koska se vähän petaa sitä, että noit voisi tehdä jossain vaiheessa enemmänkin ja itsekin ja jossain ehkä muissakin lajeissa, mutta siis mä nopeasti kerron oman ja sitten vähän sivusta pitää, mitä Jani tekee, mutta itse siis yllättävän vähän sen, mitä tietää lajista jo. Sitten jos tietää ottelijoita etukäteen, niin se on tosi jees, mutta sitten muuten, jos on jotain uusia ottelijoita, niin totta kai lukee taustatietoja pikkasen ja sitten yrittää katsoa 1, 2, 3 matsia, highlightteja, vähän saada sellaista silmää siitä teknisestä tekemisestä, mutta kyllä se aikakin on aika usein rajallista, niin sekin, sitäkin voisi tehdä itse enemmän, että aika paljon tulee luotettua rajaliinin asiantuntijuuteen tuossa, anteeksi, vittu tää kupla juoma pörisi, niin rajaliinin asiantuntijuuteen tulee luotettua, koska se osaa hommansa todella hyvin, mä oon sanonutkin sitä, että sitä aliarvostetaan todella paljon, koska Jani pystyisi kantaa itse vaikka ton lähetyksen. Ei se niinku tarvis välttämättä mua siihen. Se on niin hyvä siinä. Se on ihan loistava. Et Jani tekee siis varmaan silleen, että se ei pääse enää hyville tuntiliksoille siinä. Et muutenhan toi on ihan hyvä keissi, mutta Jani tekee niin paljon taustatyötä. Joo. Kirjoittelee lappuja etukäteen. Tiedätkö, se tietää. Joo. Kaikesta niinku ei-lajin sisäpuolelle, tai niin kuin lajin ulkopuolelle paljon enemmän asioista, kun me aina tietää ne kaikki areenat viimeisen päälle, totta kai sen pitääkin tietää ne, kyllä. Mutta niin kuin se on aina niin kärryillä kaikesta, ja silloin se koko gameplani niin sanotusti, että mähän vaan jauhan paskaa siinä sivussa sen, mitä mä tiedän, mutta Jani niin kuin pitää sen koko paketin kasassa, ja mä oon pikkuhiljaa vasta alkanut oppia ymmärtää ja oppiin, että mitä kaikkea se vaatii siinä vieressä, tiedäksä, olla silleen, että hei, ja nyt jatketaan täällä, ja kertoo aina siitä paikasta ja fiiliksestä. Joo. Ja sitten taas palaa johonkin ytimeen. Et lyhyt ja ytimekäs, niin Jani tekee todella paljon, siis tunteja, kymmenittäin tunteja per tapahtuma taustatyötä, mutta itse sitten vähän vähemmän, että luottaa siihen omaan, niin kuin, yritän puhua aina matseissa niin kuin siitä, minkä tiedän jo, et niin hirveästi. Ja sitten totta kai mulle on tärkeänä nimien lausuminen. No, lausuminen oikein. Et siitä on tullut kyllä meille vähän palautetta, kun siellä on aamuyö ja rakas kollegani välillä vähän sekoilee sanoissaan. Jonnekin kuitenkin vanha ukko, ketä tykkää vielä sparraillakin. Niin pää tyhjä. Tulee, siellä, niin, pää tyhjä, mutta se ei ole helppoa siellä aamuyöstä, niin siellä välillä tulee niitä. Niin, mutta itse on aina pyrkinyt siihen. Totta kai itselläkin tulee paljon virheitä vielä, mutta että ainakin nimet olisi kohdillaan, koska se on aina sellainen kova juttu vielä. NRissäkin paljon kuulee, mutta myös vapaaottelusta, että nimi lausutaan tosi paljon väärinkin, niin sitten se on siisti päästä vähän näpäyttää. Korjailee se. Niin. Joo, mutta siis se on, mutta ihan sama selostajille kommentaa, että kaikille tulee virheitä, se on normaali, siitähän ei niinku ikinä, sehän ei lopu ikinä, koskaan. Kyllä. Että se on ihan normaalia siinä. Mun mielestä, omasta mielestäni te olette tosi hyvä kompo, ja te tasapainotitte sillä, että sä tuut niinku just hyvin kohti niinku kommentaattorin täytyy, niin mun mielestä se olisi hölmöä periaatteessa. Toki jotkut on, niin kuin sanoo Vaparista, silleen, että se on pakko katsoa vain englanniksi. Piste. Mm, mm. Se täytyy katsoa englanniksi. Ja mä ymmärrän tämän. Juu, juu. Joo, joo. En mäkään kuuntelisi mua. Niin, mutta siis pointtina, se ketä haluaa kumminkin suomeksi kuunnella, niin kyllä mä oon aina se, että se tarvii selostaja ja kommentaattori. Mun mielestä se on yksin, se kumminkin pystyy aina tulemaan sieltä taka-alaa, ottaa niitä steppejä, hakee niitä. Ja yleensä siis silleenkin, niin kuin, että sulla on joku hyvä lätkäselostaja. Sitten siellä on kommentaari, mikä on pelannut vaikka jääkiekkoa. Sitten tulee semmoista perusnippeliä siihen aina koko ajan. Se tuo katsojalle kumminkin semmoisen omanlaisensa, että niistä tulee hyvä fiilis. Kyllä. Ja sehän on tosi paljon tottumiskysymys. Mehän totuttiin aikanaan itse Roganiin ja Goldbergin tyyliin. Siitä se on lähtenyt. Mm. Ja sitten kaikki muu on tuntunut vähän oudolta. Niin nythän se alkaa vasta Suomessa muodostua siihen, kun meillä on alkanut olemaan noita iltoja enemmän, että jengi kaipaa meitä. Ne on silleen, missä Rajaliina Nurminen on. Et sitähän me niinku yritetään luoda. En mäkään osaisi kaipaa sitä Vamos Jarkko äijää, jos mä en olisi ikinä kuullut sitä. Sitten kun tottu katsoa sillä, sit olikin se, että missä on Vamos Jarkko, tai tiedätkö, sehän on vaan siitä, kyllä. Siitä kiinni, että mihin tottuu. Kyllä. Siis näin se menee. Mitäs mulla oli vielä? Tuolla oli ainakin. Juu, siinä ylempänäkin oli jotain. Oli vai siellä. Oliko? Oli siellä varmaan. Onko juontaja analla? Mikä toi? Eikö se pitänyt painaa 20 kiloa? Minkä? En mä tiedä, ne on vähän jäänyt. Äijän kiviä. Varmaan. Roostenhan vitun paska kädenyt aivan täydellistä ääneen. Muista jalat roosteeni. Päivää herroille. Tää nopea, katsoit sinne kaikki? Joo. Kyllä mä yritän tässä näin, kun näitä katsoa okay. Porukka. Kuuleeko niin sanottuna nyrkkeilijän korvilla hyvin? Ai niin, painikorvilla. Niin varmaan. Niin. Kuulee, ellei se tuu tonne sisälle se
Mikä se nyt sit on? Vittu möykky. Möykky. Niin, no mitkä ne on sun? Sinähän se tiedät. Sitten tota... Tässä on vähän huomaa, että on vähän väsynyt viikko. Mä pyydän anteeksi kaikilta katsojilta. Ja sullahan on koko yö edessä. Vittu, mulla on pää ihan kuuma ja vittu koko yö edessä. Mun pitäis mennä nukkuun. Mulla on saatana unet varattu tästä. Mitä? Kauan mä en sun luvan olla? No kyllä se ainakin tunnin on. Okay, tai niin, muuten lähtee kuristus. Eteenpäin, muuten lähtee kuristus. Kuinka ylivoimainen painitausta on verrattuna muiden lajien taustaan? Ei yksinään. Sehän nähtiin aikaisissa UFC:ssä, että ei yksinään ole ylivoimainen, mutta jos saisi ottaa ihan sama mikä määrä, vaikka puoli vuotta kaikkia muita lajeja. Mm. Kaikkia muita lajeja puoli vuotta ja sitten saat yhteen päälajiin satsaa vaikka 10 vuotta, niin joo, silloin paini ehdottomasti. Ainakin tälleen nopeasti mietittynä. Koska kyllä, paini ja sitten se, että sulla on ymmärrys lopetuksista, niin se on todella hyvä. Paini, ymmärrys pystyotteluissa, niin se on todella hyvä. Mutta kyllä sama voisi argumentoida hyvin pystytaitoihinkin. Mutta kyllä mä ainakin itse, tai pystyy yhtyyn tuohon kommenttiin, mutta kyllä siellä ei se täysin ylivoimainen ole. Mutta kyllä mä varmaan itsekin sen ottaisin jos voisi valita. Vaikka tykkään kyllä olla niin sanottu strikeri. Kyllä se on hienoa aina naputella pystysjengiä. Sitten kuka on Suomen lupaavin vapauttelija tällä hetkellä? Jesse Urholi vai Tuukka Repo? Vai joku ihan muu? Niin, joku ihan muu. Kyllä mä sanoin, että joku ihan muu. Siinä on kyllä kaksi todella kovaa nimeä. Tuukka, onko se vähän hiljentynyt viime aikoina? Totta kai nyt on ollut koronat sun muut, mutta ennenkin sitä tuntui, että se oli vähän hiljaisemman ottelutahdon. Silläkin on vähän loukkaantumisia, mutta Tuukka Repo on ehdottomasti kova nimi. Jesse Urholiin todella kovas nosteessa ollut. Normisti mä en tykkää hirveästi noita, ketkä tulee jostain yhdestä lajista ja siirtyy siihen ja sit alkaa niin kun ottaa vapauttelu haltuun. Mutta Jesse on tehnyt sen todella tyylikkäästi. Oppinut pystyy tosi nopeasti. Selkeästi tykkää vapaaottelusta, ettei ole sellainen one trick pony, mikä tulee rahastaan tai hakee jotain mainetta ja kunniaa, vaan niin kun on selkeästi alkaa olla niin kun moderni vapaaottelija. Mutta kyllä mä silti sanoisin, vähän jäänyt taas, tulee aina aaltoja, näistä unohtelet ja muistat eri nimiä, mutta kyllä Abdul Hussein vieläkin. Abdul Hussein on se ehdottomasti kovin. Mä sanoisin myös Aleksi Toivosen, mutta Toivosella on ollut vähän sellaista, nyt jos jättää kaiken ystävyyden ja kaiken sivuun, niin Toivos on ollut pikkasen sellaista, että sillä ei ole välttämättä sit se kisapää ehkä niin hyvä, tai jotain siinä tapahtuu, joo, siinä ottelutilanteessa. Ehkä Aleksin pitäisi kokeilla, en tiedä onko sillä, mutta nyt olisi aika viimeistään kokeilla jotain urheilupsykologia tai jotain. Plus mä oon sanonut vuosia, että se pudottaa ihan liikaa painoa. Niin isompi painoluokka urheilupsykologi, niin se äijä UFC-mestari. Mutta sitten taas Abdul on päinvastainen, että silloin se on tosi hyvä. Koko paketti on hyvä, niin kuin Aleksiallakin, mutta Abdul on niin kuin pääkoppakin kondiksessa. Joo. Että silloin on niin kuin sellainen todellisen mestarin mindstate. Ehkä Abdul sitten ehkä puuttuu ihan sellainen viimeinen. Abdul on kiltti. Joo. Se on todella hyvä tyyppi ja kiltti ja tällainen, mutta se ei ole tiiäksä sellainen, että mä en usko, että sillä on sellaista tappajanvaistoa, sellaista aggressioa, mitä mun mielestä jollain tasolla niin kuin vaatii. Kaikkien taitojen ja kaikkien tällaisten puolesta se voi mennä päätyä vasti, mutta kyllä siinä pitäisi olla tiiäksä sellaista pientä lähiökiukkuun. Kyllä. Sitten otetaan vielä yksi ennen, kun lähdetään köyriin toi kortti ja tehdään vedonlyönnit. Joo, pistetään yöksi. Niin, kuinka... Oota, voisiko vieras kertoa päivän vitsin? Eetu Groosteen. No niin, hyvä. Sitten jatketaan. Oi. Kuinka paljon ottelun aikana joudutaan tai tarvitsee soveltaa nopeasti ratkaisuja vai löytyykö lähes jokaiseen tilanteeseen harjoitusten kautta tietty tapa, jota toteutetaan ottelutilanteessa? Mä oon tyhmä ottelija, mun on pakko ehkä nähdä tää. Ootas. Kuinka paljon ottelun? Sä voit selistä jotain siihen, jos ne ei jaksa kuunnella. No en mä siis... Sun täytyy ottaa koppi siitä. Kuinka paljon ottelun aikana joudutaan tai tarvitsee soveltaa nopeasti ratkaisua, vai löytyykö lähes jokaiseen tilanteeseen? Okei. Okay. Kyllä jollain tapaa ne on aina harjoiteltu. Jos ei fyysisesti, niin sitten ehkä mielikuvissa. Totta kai sieltä löytyy aina joku, että en mä tiedä mistä tuli ja se tapahtui. Näitä tällaisia hörhöjä, mutta kyllä melkein kaikilla suurilla ottelijoilla on ainakin sellainen, että kun siellä harjoitellaan, niin siellä on todella vahvasti läsnä, ainakin alitajuisesti, niin mielikuvaharjoittelu. Eli jos sä oot vaikka, sanotaan tosi tylsä tilanne, mutta sä oot vaikka gaardissa. Joo. Ja sä lyöt siinä, sit sä lyöt treenin aikana nyt vaikka, sä muuten painit, kontrolloit, sit sä lyöt vaikka 5 osumaa minuutin aikana. Joo.
niin sun on pitänyt mielessä lyödä ainakin vittu 1500. En mä tiedä, siis joku ääretön raja. Mitä enemmän sitä parempi. Joo. Mitä kovempi sulla on se prosessori täällä, sitä enemmän sä pystyt tekemään niitä asioita. Että et se visuaalinen ottelija, niin se on lyönyt 1 000 000 kertaa, se on ohittanut 1 000 000 kertaa ja se on, tiedätkö, se on tehnyt kaikkea 1 000 000 kertaa. Joo. Ja tämä sama toistuu joka ikisessä ottelutilanteessa, niin sitten kun se tulee se matsissa se paikka, että se ei ole vaikka ikinä ennen tehnyt jotain tekniikkaa. Mullakin on ollut näitä, että sä et ole ikinä ennen tehnyt tositilanteessa mitään tiettyä tekniikkaa. Ehkä pari kertaa vaan säkkiinkin. Mutta sä oot tehnyt sen sun mielessä, mielen sisällä, kun sä sparraat, niin sä heität tietyn tekniikan tosi monta kertaa. Ja sit sä teet sen ja sit se onnistuu ja se menee ihan nappiin. Niin ethän sä varsinaisesti harjoitellut sitä, mutta sä oot harjoitellut sen sun pään sisällä, niin vastaus tuohon kysymykseen, niin aika paljon tulee treenin kautta, että niitä tilanteet käydään. Se on aina parempi, se sopii myös sellaisille massaottelijoille, ketkä ei aina välttämättä ole läsnä tuolla pään sisällä. Et sitä varten on hyviä kaikki tilanneharjoitukset. Joo. Mutta sit jos sitä ominaisuuteen joo, niin sit, tai siis on tosi hyvä, että et pystyt niinku mielikuva harjoittelemaan myös. Mutta kyllä niitä tilanteet paljon, perustilanteet käydään aina treeneissä läpi. Aivan. Tosi harvoin tulee matsissa sellaista tilannetta vastaan, mitä ei ole käyty, mutta sitten nämä kaikista luovimmat ratkaisut ja ohudot lopetukset, niin ne on aika usein aika paljon mielikuvaharjoittelun niin kuin ansiota. Et totta kai jotain juttuja on treenattu säkille tai, niin, tai kyllä, johonkin, kyllä. Mutta harvoin niin kuin sparritilanteeseen. Aivan, ne tulee sitä kautta. Hei, siinä oli aika hyvin paljon kysymyksiä, joilla on käytetty aikaa jonkun verran siitä. Sitten luvattiin vielä Risti kakkoselle, että käydään toi kortti läpi, ja kortti käydään läpi ja tehdään siihen sitten pienet vedonlyöntitipsit. Ja nyt kun aikaa on kumminkin rajallisesti, niin me ei lähetä tuohon niin sanottuun alkuerään tai varhaiseen. Ei lähetä. Me otetaan suoraan tuolta noin ensimmäinen on toi, mä oon huono näissä nimissä. Ja toi dropataan muutenkin, koska tää tuli sen Otman Asaitarin matsin tilalle, tää matsi, niin okei, se ei herätä. Se on tullut vaan liian hätäisesti. Ei ole kerinnyt niin kuin syventyä. Sä et ole kerinnyt siihen syventyä. Mitään annettavaa. Joo. Me voidaan laittaa itse asiassa toi nyt noin tohon. Siitä saa. Mutta tosiaan, Marina Rodriguez, onko? Ja ehkä, Amanda Ribas. Sä olit sanonut, että nämä on tarkkoja nämä nimet. Tätä mä en ole tarkistanut, koska normisti se olisi Rodriguez, mutta se on brassi, niin se todennäköisesti on Rodriguez. Rodriguez. Mä oon vielä selostanut mun mielestä Rodriguezin matsi. Kyllä Rodriguez. Rodriguez. Marina Rodriguez, joo. Siis Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ei Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Joo. Mites tää Amanda Ribas? Hibas. Se on Hibas. Joo. Tämän naisen otteita mä oon nähnyt ja tämähän on prassimuja, eikö se ole? Ja mun mielestä tää oli aika viihdyttävä ottelu omasta mielestä. Mitä sä tosta ottelusta niin kun lähtisit niin kun sanomaan? Mikä on niin kun lähtökohta tolle ottelulle? No, nopea. Helppo. Hibas voittaa. Ei ole helppo matsi. Rodriguez on kova pystyottelija. Joo. Ja Hibasin pystyy kyllä aliarvioidaan, koska on selkeästi osoittanut olevansa mattoottelija. Voitti muun muassa Mackenzie Dernin, joka on tollainen jiu-jitsu-mestari. Yksi kaikkien aikojen parhaimpia BJJ-ottelijoita. Niin Hibasia pidetään vähän niin kuin BJJ-ottelijana, mutta on kyllä todella monipuolinen, hyvä vapaaottelija, kello on yllättävän hyvä pystyottelu, niin mä uskon, että Hibas vie ton ihan vaan vapaaottelulla, koska vapaaottelu, mutta Rodriguez on hyvä pystyottelija ja voi ehdottomasti yllättää, on myös ottanut kovia matseja, mutta kyllä mä sanoisin, että Hibas voittaa ton perusnaisten matsi varmaan pisteillä, mutta taas jos näitä jahtailijoita, niin ehkä siellä voisi hakea jotain jonkinnäköistä keskeytys- tai kuristuslopetusta jollekin erille. Ei välttämättä ekaa, mutta... Mutta tässä oli vaan mäkkiä tuosta, että tänään iBetillä tosiaan väännetään betsit. Ja meillä on täällä 150 ja nyt me tehdään sillä vähän lappuun. Niin, ennen laitetaan se vielä tohon noin. Niin tää oli aika selkeä ainakin täällä näin, että Hibasilla vaan 1.30 voitossa ja sitten... Rodriguez. Okei, no 3.70. Hirveä kerroin, että niinku 3.7 kerroin, mutta sitten tuossa oli hyvä toi, että ottelu ratkelee vasta tuomaren päätöksellä, niin siellä on 1.4. No siinä voisi olla ihan pelattava toi ei, mut sitten taas... 2.4. En mä sano siihen mitään, koska jengi odottaa ylijuoksua Hibasilta, mutta Rodriguezen kova, niin silloinhan se voi mennä ehdottomasti pisteen. Kyllä. Ja sitten täällä on hirveästi kasa kumminkin, niin kuin otetaan se tuohon, että no muutkin näkee, niin täällähän on
itse ottelusta niin, niin kaikki, että yli puolitoista erää ja tuomareiden äänillä ja päätöksellä Amanda Ribas voittaa. Tyrmäksellä, teknisellä tyrmäksellä. Joo. Siinä voisi vähän niin kuin 6,90 niin, Amanda Ribas, niin kuin, jos haluaa haistella. Niin. Joo. Mutta nämä haisteluthan näähän on niin kuin lottopelaajille. Joo, ne on lottopelaajia. Kyllä mä niin kuin hakisin ton ihan vaan sen takia, just kun mä oon idiootti. Mutta tehdään silleen, että käydään ekaksi nämä ottelut läpi, joo, ja sitten aletaan tekemään sitä betsiä. Okay, tehdään vielä silleen, mutta nyt vaan osu vaan silmään toi kerroin. Joo. Ja sä halusit tämän matsin jättää kokonaan pois. Tää oli, joo, nyt joku stadiskämmi. Mä en ole kerran vaan siis syventyä siihen niin kunnolla. Se tuli sen Otman Asaitarin matsin tilalle. Niin joo. Se tuli aika yllättäen tuossa milloin, eilen vai toissa päivänä. Niin, tämä on niin nopea homma, joo, että joo. Se on tullut. Mä en ollut siis se on ollut kuitenkin siellä alkuerissä, mutta kuitenkin niin se on kuultu tuohon alueerakorttiin, kuulunut tämä matsi. Joo, johonkin sinne, niin mennään. No sitten, Jessica, mites se? Jessica Ai, eihän näin se ole mitään. Ai. Join Calderwood. Calderwood, jep. Calderwood on ihan hyvä. On hyvä. No mitäs, onko se hyvän näköinen vai? Ei. Vaatteli toi lausuminen. Juu, mä vaan siis sitä, että mitäs tosta, mitä herättää tämmönen naisten matsi? Naisten matsi. Herättää mun melatoniinin tuotannon niin ihan tappiin. Naisten matsit, tää voi kuulostaa vähän ikävältä, mutta ehkä mä sit jätän sen sanomaan. Ei kun saa, täällä saa, siis tämä on nimenomaan se paikka, mitä ei välttämättä Viaplayssä tai muilla, mutta Ristikakkosen kanava, täällä puhutaan asioista asioina, täällä saa haukkua ihmisiä, täällä saa, ei vaan. Siis, mutta siis täällä saa tehdä ihan just sillä tyllä, mitä sun tuu, sanot siis ihan rehellisesti. Mua vaan harmittaa se, että kun usein naisten matsit menee pisteille. Joo. Niin se niin kuin, se on automaattisesti vähän sellainen, tiiäksä, samoin kuin se olisi ihan sama. Niin et sä tavallaan voi, sulla olisi sitä, niin pienet odotat. Miesten sarjat tuli vähän samanlaisia. Nythän ne on siis ihan hirveässä liekissä. Juu. Mut pienet miestenkin sarjat oli sellaisia. Eli puhutaan kärpäisestä. No, mitä noit nyt on, niin. En mä edes muista enää, mä oon niin väsynyt. Mut just se, että siinä tulee vähän heti sellainen, mut ei ehkä muuten. Niin kuin sit mä oon tosi innoissani Hibasin matsista. Juu. Mut sitten se on semmoinen. Jessica Ai, mä en tykkää yhtään siitä, John Calderwoodkin on vähän sellainen, Onko se niinku siis silleen tavalla, että sinne menee ottaa erää ja vedetään se ottelu loppuun ja kumman käsi nostetaan? Ei kyllä, siis naiset ne myllää tosi hyvin, ne myllää kovaa. Okay. Ne, siis, sehän just siinä on, se tekee jotenkin niinku surullista siitä, että ne vääntää tosi kovaa ja tappelee kovaa, ne on viihdyttäviä matseja niinku välillä. Tai siellä on niinku sitä sähinää, mutta kun siinä on sitä tyrmäyksen pelkoa. Tosi harvoin sieltä tyrmätään. Onko se pelkoa vai onko se tahtoa? Ei se tahdostot kiinni. Tahdostos ei ole kiinni, se on kovaa mättöä. Joo, se on kovaa mättöä, mutta heti kun sä tiedät, että tosi pieni prosentti päättyy tyrmäykseen, joo, niin se on ihan sama paljonen huitoa, kun sä et koe sitä vaaran tunnetta. Versus jos tulee joku raskas sarjalainen, joo, mies, niin sä tiedät, että vittu, nyt oikeasti ei saa niin kuin räpäyttää silmiä. Niin, eli jos kuka vaan voi nukahtaa. Niin. Eli ei ole siis kyse varsinaisesti sukupuolesta millään tavalla, vaan tämä ei ole naisvihaa. Niin, tämä ei todellakaan naisvihaa, vaan kun kyse on kevyistä ihmisistä, joilla on luontaisesti vähemmän voimaa kuin miehillä, niin silloin se tarkoittaa sitä vaan, että ne matsit on vähän pitkäveteisiä, vaikka jos kuinka vauhdikkaita ja viihdyttäviä, joo, niin se on silti, kun sieltä puuttuu se lopetuksen mahdollisuus, se aina tiedät, että menee pisteelle, niin se jotenkin itsellä vähän syö sitä fiilistä. Plus Jessica Ai on ihan hanurista. Okei. Okay. Joo, täällä saa sanoa noita. Muista sitten täällä Viaplayssä sanoa noita. Toinen pääottelu. Dan Hookeri vastaan sitten Michael Chandler. Joo, Dan Hooker, ottikohan ne viimeksi itse asiassa Poirieria vastaan? Taisi olla viime matsi. Sota. Vähän höykyttikin sitä hetken aikaa. Hooker on pitkään ollut itsellä tutkan alla. Treenikaveri Joel Arolainen aikanaan, kun Hooker tuli UFC:hän, niin haippas tosi kovaa sitä, että on hyvä äijä. Mä en itse silloin niin pitänyt sen tyylistä. Se oli mun mielestä tosi sellainen, jenkit sanoo sluggish, vähän sellainen, tiedätkö se, löysä. Ei ollut niin, mä tykkäsin tosi terävistä, tarkoista, fiksuista ottelusta, niin Hooker ei ollut sellainen. Sitten siitä on kehittynyt pikkuhiljaa sellainen, se tykkää tapella, eli se menee mielellään sinne sluggish-vaiheeseen, mutta se myös osaa otella kohtuu fiksusti. Joo. Hölmö vaan, kun ei pitäydy siinä, mutta sitten sitä vastaan on Michael Chandler, Bellatorin entiset kasvot, otteli monta legendaarista matsia Eddie Alvarezin kanssa. Kunnon sotia, muutenkin kunnon sotaratsu, siis aina ottaa viihdyttävän ottelu. Ei no varmaan ehkä ihan viime vuosina on saattanut 1-2 mahtua joukkoon, mutta muuten aina viihdyttäviä otteluita. Tiedätkö, lähtee saappaat jalassa. Toi on niin kuin ehdottomasti. Mä uskon, että pääottelukin toimittaa, mutta jos tätä pääottelua ei olisi, niin tää on niin kuin ehdoton fight of the night.
Joo, mä sitä vaan mietin siis vielä silleen niin kuin ihan nopeasti sivusilmällä katoan tuosta, niin siis ihan kertoimenkin valossa, niin haetaan aika tasasta vissiin, tasasta ottelua tähän näin. Et jos niin kuin puhutaan viihdyttävästä ottelusta, niin myös siitä, että niin kuin molemmilla on vissiin annettava. Okei, Hookerin siis, 20 voittoa ja Chandlerin 21, mutta... Hookerhan oli niin kuin ainoa UFC-ottelija, ketä suostuu ottaa Michael Chandlerin vastaan. Ai jaa, tässä on semmoinen. Michael Chandler tulee sieltä Bellatorista, sillä ei UFC-rekordi, iso yleisö ei tiedä sitä, mutta se on silti pirun kova. Niin ei ole ihan hirveästi jonoksasti, että tiedätkö ottaa tuollaista äijää vastaan, ketä on niinku... Se on vähän semmoinen musta hevonen vai? Niin, mestaruusmentaliteetillä mukana. Ehdot on musta hevonen. Mutta tota... Sitten, niin Hooker oli ainoa tota, hullu, ketä siihen suostui. Mutta toi Pupukio sanoo aika hyvin siitä, että hän tykkää tapella. Hän niinku tekee toi Hooker, jos se on, niin se on nimenomaan sitten... Joo, että kyllä. Se on ihan sama, että kuka vaan tulee, niin hän ottaa kyllä. Että joo, ei niin sanotusti tule sitä valikoituvaa vastusta, vaan... Ei. Hän haluaa ja myös siis näyttää Chandler, hän on myös ollut silleen, että hän on valmis lähteä. Että se kuitenkin sai Bellatorissa tosi hyvää rahaa ja kohdeltiin starana. Joo. Nyt se on ollut silleen, että se haluaa vaan oikeasti otella kovimpia äijiä vastaan. Että et se, mitä se on sanonut, että se ei ole täällä niinku pitkän aikaa, mutta se on aikaa pitää hyvää aikaa. Että se ottaa niinku kovia matseja. Niin sehän oli varalla tuohon Justin Gaethje, Khabib Nurmagomedov matsiin. Okay. Että se on ollut se, että se varamiehen silleen, että I'm ready to go. Okay. Että se on kans niinku, se on kova seppä. Eli siis nyt kun puhutaan toisesta pääottelusta ja sanoit, että erittäin viihdyttävä ottelu tulossa, niin tota, mikä on tämmöisen toisen pääottelun niin sanottu porkkana? Mitä Hooker ja Chandler niin kuin tämän ottelun voittaja, niin mikä on sen se niin kuin tavallaan tulevaisuus? Saako tästä nyt, niin kuin, onko se vain yksi päänahka vai onko se sitä, että nyt ratsastetaan sitten kohti taas niin kuin sinne haastajalistan kärkeen? Vai kyllähän, mikä se on, kyllähän niin kuin... tuossa niin kuin mennään vähintään haastajalistan kärkeen ja Chandler hän elättelee toiveita, että hän ottaa sen spectacular finish. Joo. Dan Hookerista ja pääsee mestaruusmatsiin. Aha, okei. Okay. Siis, ja onhan toi niinku omalla tavalla lähellä sitä, todella lähellä. Että voisi ihan hyvin ollakin, jos jompikumpi. No Dan Hooker hävisi just Poirille, se tekee siitä vähän vaikein siitä yhtälöstä. Mutta jos Chandler oikeasti tuhoaa Hookerin, niin ihan se... hyvin voisi olla niinku... Nimenomaan, joo. Eli tavallaan, että Hooker on saanut just pääottelun niinku äijältä palloa, mutta jos Chandler tekee tosta niinku semmoisen teatterin tänään, että se niin. Niinku... Petää ekas eräs näyttää vaan, että vittu, hän tuli tuolta ja tuhoaa vaan Hookerin. Ja sitten niin. Esimerkiksi Poirierille ja McGregorille olisi vaikka joku tiukka. Niin. Jos Poirier voittaa, niin Chandler saa varmaan mestaruusottelun tai sitten joku muu näistä haastajista, mutta tästä kortista kun puhutaan. Tai sitten jos se on tiukka ja Chandler sitten vaikka tuhoisi Hookerin, niin sitten se homma menee mielenkiintoiseksi. Kyllä. Tota, otetaan yksi kysymys vielä tuolta välistä ennen kuin mennään tuohon itse pääotteluun. Sieltä Aara kysyi, että onko Ronda kaikkien aikojen viihdyttävin naisottelija? Mun mielestä se sai koko UFC:n kovaan haippiin. Se sai koko, tuolla oikein nais-UFC, mutta se sai koko UFC:n haippiin. Mäkin, mulki oli silloin naistuttuja, niin ketä ei kiinnosta vapaaottelu yhtään, niin ne alkoi seuraan Rondaa. Joo. UFC, kun tuolla Instagramissa kaikkea mahdollista, ehkä vähän kiinnostuu sitä kautta vapaaottelustakin. Mutta kyllä niin kuin Ronda tuli tavallisen kansan huulille, mutta onko Ronda kaikkein oikein viihdyttävin naisottelija, niin ei ole. Mä itse pidän Amanda Nunesin ehdottomasti viihdyttävin. Sitä ennen oli Joona Jędrzejczyk, oli viihdyttävin, Joona Champion, todella viihdyttävä ottelija. Hainyrkkeily taustainen, kunnon tota, kädet kävi kuin roosterilla konsanaan, mutta siis tota, näitä veikä. Mutta kyllä Amanda Nunes, sellainen tuho. Ja kun aiemmin vähän dissattiin, naisten vapaaottelua, eli ei dissattu naisia vaan pieniä sarjoja, mutta Amanda Nunes on kyllä sellainen, että se vittu levittäisi kolme roosteja niitä tuohon puolessa minuutissa. Amanda Nunes on todella viihdyttävä ottelija, se lyö kovaa, se on viihdyttävä. Amanda Nunes, come on. Joo, okei. Okay. Eli semmoinen juttu sieltä. Mutta hei, sitten itse pääotteluun ja... Tätähän tää odottaa. Minkä takia yksi kysymys tälleen, sä oot viepä, mä en tiedä, voiko sä vastata. Vittu, aikamoinen rahastus on, se on taas jälleen kerran 50 periaatteessa yhdestä matsista. On siis, tästä tekee vaikeen siis. Conorillahan on joku oma diili UFC:n kanssa silleen, että ihan sama missä Conorin matsia katsotaan maailmaa, siitä pyydetään pay-per-view. Okei, ai se on se. On, mutta se, että se, mun käsittääkseni, se, että se hintalappu on 50 euroa, niin... Onhan se, siis se olisi hyvä hinta, jos toi näkyisi primetime-aikaan Suomessa. Kyllä. Koska sä voit just jakaa vähän kavereita, että sä katsot Bennasen kanssa, se on 25 niin. Euroa nuppi. On, ei se ole mitään. Ei, mutta ei se ole kuin se penalti. Se on tässä kunnossa, Kun sä maksat sen yöllä ja sä maksat sen kaiken muun lisäksi, niin onhan se suolainen. Mutta mun on pakko saada rahaa. Konerin on pakko saada rahaa. Viaplayn on pakko saada rahaa. Kyllä, joo.
Ja niin kuin tässä... Ei homma toimi ilmaiseksi. Täällä on saatana kommunistit taas huutelemassa. Kyllä, kyllä. Ja mä oon ihan siis, mä oon sitä mieltä, että tota, jos sä oot tehnyt, sä oot brändännyt itse siihen pisteeseen ja sä maksat, että sä näyt, niin ei ja, se on... Ja hei itse asiassa, sori kun keskeytän, mutta tässä on pakko lainaa vähän kuuluisaa tuota, tuotteista ja Nero Jari Parantaistakin, että et, onko se kallista? Onko se iPhone 12 kallis? Tiedätkö, sehän, jokuhan sanoo, että se on kallis. Kelle se on kallis? Miksi niitä myydään silti ihan sikana? Niin, kyllä. Et, ei se ole kallista, jos jollain tyhjätaskulle ei varaa siihen. Sekin on totta. Niin kuin on. Esim. Mulla. Et, niin, niin. Jos niitä silti ostetaan, niitä pay-per-viewt 1-2 miljoonaa, kyllä. Niin onko se kallis? Ei. Niin, ei se siis, ei se kaikki, niin. Niin, ei se kaikille kallis. Se on sama niin, hinta, tämä on tämä legendaarinen niin, homma. Niin. Ja sitten niinku toikin mun mielestä tämä, että minkä takia sitä, kyllä mäkin nyt ajattelin, tämä ilta katsotaan taas yhdessä porukassa. Niin 5 ihmistä, jokainen pistää 10, niin se on aika kiva. Ja niin. Hyvää no, ruokaa. On, sehän on halpaa. Se on halpaa, joo, eikä siinä ole niinku mitään ongelmaa, mutta siis se ainahan on ollut, kun on tämmöisiä isoja niin iltoja, niin meidänkin porukassa, niin kyllä siihen aina tehdään semmoinen kolehti. Että ei se siitä ole, että me voitaisiin sitä 50€ joku maksaa. Mm. Mutta miksei lyödä juttu niinku yhteen ja ostaa se porukalla sitten. Mutta ettei tänne me ihan tällaiseksi korporaatioon. Niin. Niin onhan, siis on se suolainen. On siis niin. 50€ Suomessa, Suomi-aikaan katsottuna, niin se on paha, se on paha. Myrkyllistä. Ja Alex, mutta sua saa tänään kuunnella. Sitten 50, niin saa kuunnella sun lässytyksiä sieltä. Se on yllättävän halpaa. Se on halpaa, se on halpaa kyllä. Siis vittu saa kylkeen McGregorin matkin. Niin, kyllä, kyllä. Jumala. Se on siitä. Tai siis jos katsoo suomen kielen. Se on toinen juttu. Mut hei, illan pääottelu. Boirieri vastaan Gregori. Enemmän niitä myytäisi, jos olisi esim. 20€ matsista. Tämähän on tällainen aika klassinen, mikä kuuluu tota, jos johonkin ottelutapahtumajärjestäjille ja kaikille tällaisillekin, niin joo ja ei. Et, onko ihan noinkaan? Mikä se kate sitten, että jos se kate on paljon pienempi, niin kuinka paljon enemmän se joudut myymään niitä? Et voihan hyvin olla, että jää enemmän käteen siitä 50 keissistä. Et, eiköhän usein se palveluntarjoaja itse tiedä, mikä se sopiva hinta on. Et joo, enemmän ehkä menisi, mutta kuinka paljon enemmän? Korvaisiko se sen... Niin, sen erotuksen siitä, että... Tarkkahan tuo on laskettu, mutta se täytyy niin. Sanoa, että toi 50 settihän on sitä on näihin isoihin otteluihin, koviin nyrkkeilyiltoihin, näihin vapari-iltoihin, niin se on aina ollut se 50. Niin, se on joka niin. Kerta, se menee. Niin. Minkä takia sitä ja tavallaan jos Anthony Joshua, sun muuto saa ottaa sen 50, niin hei, eiköhän se anneta niin kuin 2010-luvun suurimmalle urheilijalle, 2020 myös. Suurimmalle urheilijalle Conor McGregorille. Okei. Okay. No, totta kai. Ei siinä mitään. se on mies, suosio. Joka tuli vittu sossurahoista saatana lyhyessä ajassa UFC. Teki UFC:n sisällä sellaisia uskomattomia juttuja, mitä lajin ulkopuolella ihminen ei tule ikinä käsittää. Voitti 2 painoluokan mestaruuden samaan aikaan. Joo. Dominoi vittu somet kaikki. Kyllä. Teki uskomattomat massit, otteli kaikkien aikojen kovin nyrkkeilijää vastaan. Nyt tekee, tiedätkö, 10 ellei 100 miljoonia viskiä myymällä ja kaikkien muut myymällä. Tuo jäi on niin kuin yksi maailmanhistorian kovin. On ja siis tehnyt kyllä niin kuin tavallaan, toi on se, mitä, tai niin kuin missä Gregori on parhaimmillaan. Et se on se, että, tai siis mikä siinä on sairastossa ajattelut, että onko sillä heikkouksia noissa. Että se tietää, mitä tällä hetkellä... Niin kuin 2020 ja aikaisemminkin, miten otetaan ihmiset taustalle. Ja just se pointtina se, että se on ihan sama, mitä ihmiset, Gregori vihaa vitsisti ihmisiä. Mä oon aina sanonut, kun mä itsekin sometan tosi paljon ja tälleen näin. Sitten joku on silleen, että vittu sä oot rostenit tyhmäksi, möykkäät, että vittu sulla on idioottimaisia juttuja. Mutta Gregorilla on juuri se, mitä se, niin kuin, että ihan sama, mitä ne ihmiset puhuu, kuhan ne puhuu, niin se on kaikki. Mieti kuinka paljon, mä otin Kanadassakin, mä otin sporttipaarissa, mä otin lärvismatkoilla. Niin se oli hyvä, kun se oli ne kanalaiset, ne oli silleen, että vittu ihan sama. Gregorin lippis nimmarilla, vittu mikä paska jätkä, ihan mulkku, vittu mä en tee tämän kyrvän lippikselle mitään. Se on ihan perseestä, ne on siellä silleen vittu, Gregorin matsi tulee, ne buuaa siellä, niin kuin silleen, että ne on niin, kuin, niin silleen voimakkaasti. Mutta se huomaa, kuinka paljon se ihminen tuo reaktioita. Siis se on niin kuin aivan uskomaton, muutte matsit silleen, no joo, oli. Se, että Gregorin matsi tulee, että next matsi niin kuin tulee niin kuin Gregorin matsi, niin ne on silleen, vittu. Se on, mä rakastan tota. Se on tehnyt asioita oikein. Se on hirveästi faneja, mutta se on vihamiehiä. Mutta niin kuin nimenomaan, kunhan ne puhuu. Se on mä itse, mä tykkään tommosesta tyypistä silleen omalla tavalla. Ja se on tehnyt niin kuin, sen työn nollasta tonne, missä se on. Ja itse.
niin se on, se on kyllä arvostettava. No mitään ei tehdä itse, mutta kuitenkin. No mutta kuitenkin se vaatii, se lähtee kumminkin aina itsestään kyllä, kaikki kyllä, homma. Kyllä. Ja sun pitää itse joka kerta tehdä se aina se jonkunnäköinen startti. Se toki jossain voi lähteä joku munkin kautta. Mutta mennään otteluun. Boerier vastaan Gregor. Tääkin on vähän semmoinen ottelu, mitä pystyy itse kanssa itse sanoa. Että oli aika hyvä, kun mä itse asiassa kuuntelin ton teidän YouTube-setin siinä, kun te olitte siellä niin ottaa. Niin aika tekin siellä sitä Gregoria puhut, mutta se mikä mulle jäi itsekin korvaan, kun mä olin silleen, no joo, kyllä Gregorita varmaan voittaa, mutta se ei oikeasti, se ei otellut, kun sen just sen minuutin siihen pariin vuoteen. Oliko se näin? Joo, joo. Niin mitä sä veikkaat? Ja sit kun ei todellisuudessa, sä et tiedä, mä en tiedä, tietääkö ketään todellisuus, mitä toi Gregori on tehnyt? Onko se nussinut tuo huoriin? Onko se vittu painanut tuo kokkeliin nenää, sekoillut tuo, bailannut? Tiedätkö se meininkiä tälleen? Nyt on onneksi tämmönen risti kakkosen, niin täällä voi puhua näin niin suoraan nämä asiat. Ei tarvi silleen, niin kuin, että niin, en tiedä, miten se on reenannut, vaan niin kuin siis mennä siihen asiaan, niin kuin miten asia on. Eli onko se sekoillut tossa vaan nuo ajat? Ja touhunut silleen, että no en mä tiedä enää, tuuks mä ottelen ja tolleen. Sit se tulee, okei, se oli 10 viikkoa siellä Portugalissa, se särähti korvaan. Siis varmasti on tehnyt asioita. Ja onhan toi semmonen, että toi varmasti silloin, kun tehdään töitä, niin tehdään töitä. Mutta niin kuin, mikäköhän se todellisuus tohon on, että sä puhut pitkän talon. Eihän se on varmaan he 1,5 vuoteen, ainakaan 1,5 vuoteen tehnyt mitään tollaista sekoilua. Joo, okei. Okay. Kyllä on kokkelit ja huorat jäänyt. Että tota, kyllä se on painanut duunia. Joo. Duunia, niin kuin mitä sisäpiiristä on kuulunut ja tota, tälleen näin. Uskon kyllä, että mies tulee kyllä tikkarissa. Ja kyllä se on nähty, että sit, kun se omistautuu tuolle lajille, niin kyllä se jälki on rumaa niin kuin muille ottelijoille. Et en mä tiedä, mitä muut siihen sanoo. Siinä tulee aika hyvin siinä Viaplay-setissä käytyy kyllä läpi. Et ainoa, niin kuin, totta kai matsit voi mennä ihan miten päin vaan ja näin poispäin, mutta jos pitäisi, tämä on se kuuluisi, niin kun tulisi pistooli ohimolle, niin kumman sanot, kumpi voittaa, niin Conor McGregor. Vastaus tulisi, että se alle 2 sekunnissa. Ei tarvitsisi niin kuin miettiä. Poirier voi silti voittaa, Poirier voi tehdä mitä tahansa. Conor on vaikuttanut jopa, taas tulee tätä keittiöpsykologiaa, mutta omalla tavalla vähän jopa omituiselta tuolla ottelun viikolla, mutta ei sillä ole mitään väliä. Joskus ihminen käyttäytyy vähän eri tavalla. Mitä sä tarkoitat tuota omituiselta? No. Toi kuulostaa oudolta, kun puhutaan McGregorista, mikä tekee kaikesta. Kun se tulee, sehän tekee omasta näkökulmasta tälleen näin ei-vapaaottelija, mitä mäkin seuraan urheiluun vaan, ja siis niin kuin jonkun verran seuraava pari, varsinkin isot matsit, niin sehän tekee semmoisen, että tekee vittu semmoisen, kun se tulee sinne kauan, se tekee sirkuksen. Mm. Se on semmoinen, niin mitä toi nyt tarkoittaa? Miten sä haluaisit? No silloin jotenkin niin kuin, yleensä se on tosi itsevarma, se tietää, että ottelu päättyy niin kuin näin ja näin, että se on kohtuu helppo ottelu sille. Joo. Ja sen takia se on saanut itse varma ja tällainen, niin nyt mulla on jotenkin sellainen kutina siitä, että se tietää, että tosta ei tule helppoa ottelua. Joo. Ja se jotenkin näkyy siinä sen itsevarmuudessa. Ei sille, että se ei tietäisi, että se ei voittaisi ja pärjäisi, mutta kyllähän Conor on vähän sellainen, tiedäksä, lellitty kakara. Ihan sama, mitä sanotaan, Dublinissa on kovat kaadut, todella kovat kaadut, puhutaan niin kuin ihan Euroopan tota, rikollisuusmittarilla, niin todella kovista kaduista, mutta niin kuin silti puhutaan sellaisesta, tiedäksä, niin kuin vähän lellitystä kakarasta. Vähän sellainen, tiedäksä, vaikuttaisi, ei se siis ole, mutta tiedäksä, sellainen perheen ainoa lapsimeininki. Ja heti kun se aistii sen, että siitä tulee kova matsi, niin silloin on sellainen epävarma olo itsestään. Kaikissa kohtaavissa, mitä se on Poirierin kanssa, niin se vaikuttaa tosi niin kuin epävarmalta. Tai ei välttämättä epävarmalta, mutta kun se tietää, että siitä tulee kova matsi, niin se häiritsee sitä. Se ei niinku tykkää ottaa turpaa. Harvahan meistä tykkää, mutta on niitä pari sekopäät, ketä ei niinku kiinnosta. Kyllä. Mut varsinkin Conor, ketä on niin clean ja se haluaa aina olla niin suvereeni, niin nyt se ehkä aistii sen, että se ei pysty olemaan suvereeni. Joo. Se ei niinku pysty pitämään tätä matsia sellaisena highlightina, minä se haluaisi pitää. Voin toki olla väärässäkin, varmaan onkin, mutta sellainen niinku kutina mulla. Joo, mutta siis täytyy lähteä siitä kyllä. Mä oon Poirierin matseja kattonut, niin mun mielestä hän on kans ihan viihdyttävä ottelija. Hänellä ei ole niinku omanlaista niinku sitä, että hän kuuluu taas siihen kastiin, että hän tulee niinku näyttävästi kehässä, mutta ei muuten sitten minkäännäköistä numeroa hirveästi itsestään tee, mutta tota, hyvä ottelija, kattonut sen matseja muutaman, niin mun mielestä erittäin niin kuin tasavahva. Mä en tiedä, siis tää on nyt taas mun, mutta mun mielestä hän on pystyssä ja mun mielestä matossakin hyvä. On tasavahva. Sitä tasavahva on hyvä sana kuvaa. Ja sitten Dalbakan Jaakko tykkää käyttää sitä kaikkea dieseltraktoria, vittu veturia. Ne on kyllä aika osuvia okay, nimityksiä. Että et, tiedätkö, lyö kovaa, jota taka-askeliin. On
omalla tavalla tekninen. Tyhmä puhuu teknisestä, kun vastasi on Conor McGregor, ketä on niin kuin teknisyyden jumala. Mutta niin kuin muuten sarjaan verrattuna, niin tekninen brawleri, todella hyvä lyömään. Ja, ja jos pitäisi niin kuin, tiedätkö, näyttää jollekin, ketä haluaa tutustua vapaa-otteluun, niin näyttää sille tota joku matsi. Tai niinku, et kenen ottelu mun pitää seuraa. Niin kyllä Poirier olisi aika niinku kärkiukkoa, kenen matsi mä käskisin katsoa ihan vaan, että kun mä tiedän, että siitä tulee viihdyttävä ottelu. Joo. Koska etän sä, jos et sä tiedä Conor McGregorin tarinaa, taustaa ja kaikkea tällaista, niin eihän se matsit ole ollut mitään. Mä muistan aina, kun seurasi sen tarina alusta lähtien, oltiin livenä katsomassa Ruotsissa sen UFC-debyyttiä ja kaikkea tällaista. Niin on seurannut todella tiiviisti sen matkaa, niin siisteinhän siinä oli se tarina ja kaikki ne taustat. Mutta sitten kun tuli matsi, Diego Brandao matsi oli antikliimaksi, Dennis Siever matsi oli antikliimaksi. Oli paljon sellaisia, tiedäksä, ei ollut sellaista, vaan oli sellaisia, niin kuin, että vittu sä mietit, että onko tämä maksettu matsi. Joo. Oli sellaisia niin kuin fiiliksi, eihän ne tietenkään ole, mutta ne oli niin omituisen näköisiä välillä. Joo. Ja sellaisia. Että ne ei ollut niin siistejä, että mä en todellakaan suosittelisi niitä kasuaalikatsojalle. Niistä saa hyvän highlightin, ja Eddie Alvarez-matsi oli piru hyvä. Mutta jos mun pitäisi suositella jollekin niin kuin vapari, ketä on se, että hei, kenen matsi mun pitää katsoa. Kyllä Poirier olisi ihan kärkiukka. Kato Poirierin ihan mikä tahansa matsi niin kuin mennyt, mutta jos viitattaisi tulevaan, niin pystyisi luottamaan siihen, että se tuo viihdyttävän matsi. Kyllä. Ja harvasti voi sanoa. Niin, aivan. Se on aika hyvin sanottu. Hei, vielä ennen kuin päästään sut menee ja lepäämään iltaa varten. Aleksihan tänään tosiaan äänessä. Monelta sitten alkaa lähetys? Sä oot siellä töissä vaan. Joskus puolen yön aika. No, sä oot vaan töissä siellä. Mä en ole päässyt lepäämään. Vittu. Joo, mutta sä meet siis eka päikkäreille ja sen jälkeen sä lähet vaikka junalla autolla. Kohti Viablain. Anoppila aina skiltisti autolla. Joo, studiolle ja te painatte siellä aamuun saakka. Niin teillä on semmoinen ikävä kyllä. Ikävä kyllä. Rajaliinille terveisiä. No niin, joo. Käydään mä halusin jonkun lapun tehdä sun kanssa. Meillä olisi 150. Tehänkö kaksi liuskaa vai tehänkö yksi liuska ja väännetään siitä sitten. Tehään pari. Tehään kaksi. Haluutko sä 150 vai 2750? 275. Haluutko sä, me voidaan tehdä nyt noilla rahoilla, me voidaan tehdä semmoinen, missä, jos sulla on jotain vaistoja tai semmoinen, että tehdään, nyt lopetuksia. Tehdään toinen analyyttinen ja toinen se, tiedätkö sä, pikku haku. Toinen pikku haku. Vielä Kerkesvaldoissa tosiaan ollaan niin sanotusti alkukäytä, ollaan esittelyt sun muut ja kysymyksiä käyty ja tarinoitu tässä jo tunnin verran. Nyt ollaan vielä tässä niin sanotussa viimeisessä vaiheessa, äsken purettiin toi ottelukortti pääotteluiden suhteen, tai siis niin sanotun pääkortin suhteen, ei pääotteluiden, vaan pääkortin suhteen. Yhtä matsia lukuun ottamatta, mikä sitten keskisarjan ottelu Chancet vastaan Muradovi tuli siihen sitten tilalle, ja toi itse en edes ollut tietoinen tosta, että siellä oli yksi matsi kipattu ja yhdet potkukin jaettu tuossa vielä ennen UFC-iltaa. Mutta tosiaan väännetään tässä vielä pari UFC-liuskaa, ja onko sulla niinku mitään vinkkejä, millä me lähdetään nyt köyrimään tätä? Otetaanko me tiettyjä matseja? Toi, ensimmäisenä mä mietin Rodriguez ja Amanda... No, mikä toi? Amanda... Hibas. Se on Hibas. Niin. Amanda Hibas ja... Hibas ja Rodriguez. Rodriguez. Se vähän on Rodriguez. Se on kivempi sanoa. Ei se ole sellainen espanjalainen. Rodriguez. Rodriguez. Marina Rodriguez. Niin, nyt sä vedit tuon... Amanda Hibas. Sanonut se satana lattarilaulaja. Enrique Iglesias. Joo, niin se oli vähän tommonen. Parista Miska. Rodriguez. Joo, no niin, mutta jos mä haluaisin, sen verran jäi korvaan toi matsi, niin se, mikä mua ehkä ärsyttää eniten tossa, niin on toi Hibasin 1.30 kerroin. Niin oliks meille siihen jotain niinku... Ootas, miksi mut se... Nyt kun mä tein tämän virheen, mutta nyt toi niin kuin kutkuttaisi todella vahvasti. Rodriguez. Niin. Rodriguez, 3.70. Koska Hibas on parempi, mutta vittu, onko se noin paljon parempi? Nyt sä ajattelet, meillä on 150 ja meillä on pelirahaa. Ei ole mitään väliä. Tässä oli tämä mikä sä huutelit tuossa kanssa, toi Hibas niin. Voittaa tyrmäyksellä, mutta puhuit sekin naisten ottelusta. Sekin on tosi ristiriitainen sitten kaikkeen muuhun, mitä mä sanon. Joo. Hmm. Mitä me lyödään? Mitä vittu? Me lennettiin vielä pihallekin siellä. Ootas, mä kirjaudun vielä uudestaan. Vitu juutalaiset. Vitu pihit paskat. Nyt on juutalainen kuulosti joltain antisemitismi. Se viittasi siis pihiyteen.
Ei mikään muu. Onko olisin paljon treenattavuuden nimien lausumis? Lähtee ammattimaisesti. Siitä itse asiassa käytiin ei, kanssa ei läpi. Niitä, mut ainahan mulla on ollut aika hyvä tällainen, mikä tää on, foneettinen. Sellainen setti, että tota... Ei hirveästi tuu reenattua. Mut kyllä jos mä kerrankin kuulen joltain, että hei, tää nimi on näin sata varmasti, ja mä kuulen sen kerran, niin kyllä mä voin sanoa, että ei se kovin helposti väärin mene enää ikinä koskaan sen jälkeen. Mutta sitten taas esimerkkinä tästä, niin sanoin Michael Chiesaa viime lähetyksessä aivan unenpöppörässä, niin Michael Chiesaksi. Ja tää on aina ollut jopa omassa päässään, että on se, että joku sanoo Chiesa, mä olisin vittu idiootti. Koska sitä sanottiin pitkään Chiesaksi. Sitä aina särähtää korvaa, kun jengi sanoo Jose Aldo, terkut ylilyönniäjille. Se on Jose Aldo, brasilialaiset. Ylilyönti. Joo, siis Jaakko Dalpakka. Dalpakka, Unipetin poppo. Joo. Mutta ne ihan tähän, meillä on vähän kovemmat täällä näin analyysit kuin siellä, valitettavasti. Nekin itse striimaa, tai on joskus käynyt siellä, mutta ne ihan näihin karkeloihin valitettavasti. Sinne voi käydä vittuilleen. Joo, mutta täytyy käydä siellä vähän juttelemaan. Mä oikein. Pieni suuri mies, kiitoksia seuraavaksi. Mut joo. Otin tässä vaan välillä, aina täytyy olla parempi kuin kielimiehiä. No. No, herra H, onko toi herteli? Oh. Ei heitetä mitään tuhmaa. Joo. Ei mahdollista. Mutta hei, haluutsä Rodriguez-matsiin ottaa jotain koppia? Otetaan aika vähän jotain muuta. Otetaan muuta. Vähän jotain muuta. Voidaan tehdä parin liuska. No mitäs meillä sitten on? Jessica ja Calderwood. Otetaan tuolta. Mitä me? Mennään nyt pääottaa. Avataan sieltä vähän niitä. Avataan. Täällä on aika paljon tätä tarjontaa. Ylieriä. Tämäkin on kyllä ihan kauhea, koska ei mennä tähän. Mennään. Okei, nyt mennään Hooker Chandler. Hooker Chandleri. Otetaan siis. Hooker, sata varma. Hooker, sata varma. Sata varma. Ei tarvi mitään muutoksia tehdä, vaan Hookeri vaan. Joo, itse asiassa siihen voisi katsoa kyllä jonkun. Ei vittu. Mä luottaisin, että Hooker ottaa keskeyttää tyrmäyksellä tai teknisellä tyrmäyksellä. Siellä ei ole kyllä kerran. 3.15. Ei riitä meillä. Ei riitä. Paljon tässä otetaan pelkkä Hookeri. Pelkkä Hookeri. Selvä. Toi on alikerroin siis. 3.15 siihen. Paljon se pitäisi olla, että se kannattaisi pelata? 4, 5. No joku vaikka 4. Mutta ei tolli ihan lähe. Okay. Koska siinä on kuitenkin Chandler on sissi. Se on ihan mestaruusainesta, niin kuin tätiäksi ollut Bellator-mestari pitkään, niin se ei ihan hevillä luovuta. Se on kyllä lopetettu ennenkin, mutta silti se on sellainen, että se ei... No en mä tiedä, voi... No tehdään tästä siitä se vähän rankempi lappu. Laitetaan tuohon nyt. Tää on rankempi lappu. Joo. Hooker. Tyrmästä ja tekninen tuohon suuntaan. Joo, selvä. Tää on rankempi. Mikä siis, mutta aina pitäisi olla se, tiedäksä, että joku tapa lopettaa. No tää on me vedetään nyt tällä iPadilla, meillä on vähän niin kuin... Vähän niin kuin meinattiin, että tämä on nyt tämä meidän sponssisivusta. Meillä on tuo PlayStation-arvonta heidän kanssaan. Niin me painetaan luvan pleikkari tulla mun osoitteeseen. Sä voit tuosta yhden ottaa. Sä voit sanoa, että tyrmäsit mut ja veit yhden pleikkari. No, okay, mä varastan yhden siitä, kun mä lähden. Ja, tää on nauhalla nyt. Niin on, no on nauhalla jo. No niin, pleikkari on. Sulta on pleikkari. Siinä on kaksi PlayStation. Mä otan pleikkari. Et sä pleikkari. Mä otan, sanoit. Et sä ota pleikkari. Et sä voi ottaa pleikkari. Mä otan pleikkari, striimi on nähnyt sen. Niin, jos sä tyrmäät, mutta eihän mä voisi sanoa, että sä varastat sen, mutta älä viestä. Meidän täytyy siellä joku suuttua, jos mä ollaan, kato, ne on kumminkin arvonnassa. Mutta mitäs muuta me otetaan? Sä sanoit tosta, onks toi Me voidaan katsoa, kyllä täällä on tuttu nimi niin kuin muutenkin, että voidaan kyllä iskeä. Jos sulla on täältä jotain varmoja, tossahan on toi pääkortti, alkuerakortti ja varhaiset alkuerathan tästä löytyy kaikki näköjään, joo. On, tässä on koko ilta. Tässä on koko ilta väännettynä tohon pisteeseen. Mä oon niin kuin koko ajan ollut silleen, että Kivitalo Hibasille. Mut mä en tiedä, onks mä alkanut kääntää mun kelkkaa. Mut jos tää on se meidän... Okei, luotetaan siihen. Hibasi voittaa, mut Rodriguez yllättää se ja tarjoaa sille kovan matsin, niin se on niinku varma, että se menee pisteille. Mut katsotaas, mikä on siinä niinku... Onks siinä mitään järkevää kerroin? Kyllä, 1-4-7 on tossa otteratkaavassa tuomareiden päätöksellä. Onks se? 1.50. 1.47.
Onko se sen arvosta? Sä päätät. Se ei kyllä sovi sä et ole kyllä vedonlyöjä, mutta tota. No en olekaan vittu. Mutta sä on ihan miten sä haluat, niin painet. Kun mä yleensä kun mä betsaan, niin se on aina varma 1-2. Joo. Tai sit se on just joku ihan tyhmä. Kyllä. Ja nyt on tää niinku välimalli. Tee se mitään. Nyt me voidaan katsoa. Voidaan sitten, mä soittelen perään sit, jos se on tota, meneenpäin helvettiin. No otetaan, hei, tää oli se sekoilulappu. Amanda Hibas, tyrmäys, tekninen tyrmäys. Amanda Hibas voittaa tyrmäyksellä, teknisen tyrmäys. Herran jumala, mitä kertoimme. Huhhuh. Toi siis Hibasen kerroin, siis, kertooks tää nyt siitä? Siis mä haluan nyt, kun on naisten. 1.3 Hibasin voitto, mutta se, että se Hibas voittaa oikeasti tyrmäyksellä tai niinku, tai teknisellä. Siis niin, ne ei luota siihen sen pysty, mitä mä sanoin siinä. Ne, että okay. Se on aliarvostettu pysty, mikä on omituista, koska mun mielestä silloin... Tuo on ihan jäätävä vaan toi kerroin. On, no kun siis Rodriguez on pystyottelija. Joo. Mut kun siinä vaparissa on just vaikea laskea varmaan vähän noita, kun siellä se tekninen tyrmäys on se niinku... Siellä voi tulla mieti jossain mattomyllys. Joo. Joku vääntö, ja onhan Pakkalainenkin tyrmännyt UFC:seen. Kyllä. Niin, tiedätkö, ihan kaikki on mahdollista. Tai itse asiassa se otti kuristuksen loppuun. Kyllä, mutta... kyllä. Ja me vedetään tää 7-5. Siellä on jo... No niin. Siellä on jo 1630, mutta ei tähän nyt enää maksimissaan kyllä yksi. Mä just mietin, että yksi enää vaan. Niin, tai sitten... Eikä edes mikään överi. Otetaan joku yksi. Tää on se sitten mikä kuvaa. Joo, tää nyt, jos noin kaksi menee niin... Meillä oli Hookeri. Oli tolleen ja Hibas. Mites toi Hibas, onks toi Hibas tehnyt näitä kumminkin näitä tyrmäyksiä sun muita? Että, vai puhutaanko... On sillä mun mielestä tekninen, ei sillä tyrmäystä varmaan. Niin, mutta sillä on... UFC:ssä aina. Joo, mutta sillä on kumminkin teknistä, että sillä siinä on niinku... On siinä potentiaali ehdottomasti. Joo. Tuohan toi siis silleen, jos siinä niinku kumminkin se on noin kova ylisuosikki, niin että jos se on, niin se on kova. Kova on kertsi kyllä, ihan uskomata. Nyt vähän kuumottaa. Mikä sua kuumottaa? Ei, pitäisikö ottaa, katsoppa toi Aya Calderwood, se pisteille. Tämä pisteille. Sehän on niin kuin, se olisi niin kuin varma kerroinhaku sieltä. Tuomari 1-3-3, ei se sovi tähän lappuun, jos puhutaan varmasti. Toki voidaan me vetää toi tuplana, jos se oli näin irtoa. Seiskavita. Olikohan toi Bragnio se, ketä tyrmätään aina? Saadaanko lappu? Hei, Khalil Roundtreelle, täältä näin. Sitten tolle jäbälle sille, että se tyrmää toukaan. Aha. Bragnio. Tää on niinku alkumatseja vai? Joo, siihen. Khalil Roundtree voi... Yh, mut katso, sillä on pieni kerran. 1-4-7 no niin, tyrmäyksen teknisen. Niin, vähän haistellu. Eli tää on niinku, tässä puhutaan Khalil nutsista. Khalil Roundtree lyö pirun kovaa ja sit toi Bragnio on vähän sellainen, että se on tykännyt ottaa vähän päikkäreittua. Okei. Okay. Niin. No mut se näkyy niinku näköjään tuo vedonlyönnissäkin, että tää on niinku asiaa näin. Mä en näistä niinku silleen ymmärrä, niin se on ihan sen vasta, mutta kyllähän toi kerroin kertoo sen. Tää on paha. Meillä on toi Hookeri tekninen tyrmäys. Ja sit meillä on toi Hibas. No okei, laitetaan sitten se unelmatilanne. Mikä on? Conor ottaa TKO. Ei vittu. Ei oteta, kun tää... Mitä vittua? Tuohon noin. Ottelu ratkeaa tuomareitten päätöksen. Boom. Siitä. Joo, se on viimeinen. Se on siinä. Gregory ja Boyerin matsi. Joo. Tuomareiden äänin. Joo. Selvä, jos mestari. Se on 6,5 kiloa. Tää oli se raaka lappu. Tää on raaka lappu kyllä. On se kova. Se on kova kyllä, mutta... Mä luen tuolta mikä. Ihan sen takia seuraavaksi, että tässä on Aleksi laittoa koodi, että mitä seuraavaksi. Onko Aleksi jotain matseja suunnittelua, mitä tulevaisuudessa? Keskiviikkoon oli tuolla Mason Johnson matsekkeelle viimeksi hävistä. Ai, tässä on nyt käynyt klassinen. Tämä sama kävi joskus Vapautteluliiton leirillä. Vittu, mä oon nurminen enkä mikään vitun mäntykivi. Voi vittu äijä. Pistä bänniin tuo äijä. Siis tää on kyllä niin myrkkylappu. Pistetäänkö me tolla sisään toi? Ensimmäinen. Hyi vittu mikä liuska. Joo, siinä on meidän. Toi tulee koti. 6,5 kiloa. Se tulee koti. Siinä. Ka-ching. Hyvät rakkaat katsojat, kevyt tommonen Dan Hooker kuorma-auto vastaan Chandler, Michael Chandler, niin Dan Hooker voittaa teknisellä tyrmäyksellä 3.15 kerroin. Ja sitten Marina
Rodriguez, Marina Rodriguez vastaan Amanda Hibas, ja Hibas voittaa tyrmäyksellä tai teknisellä tyrmäyksellä 6.9 kerroja, ja tässä on tosiaan tämän lapun tarkoituksena on tosiaan hakea tämmöistä niin sanottua köyrimistä. Tämä on rekka, tämä on kuorma-auto, se pitkä ja koulubussi, mikä painaa ja porskuttaa. Ja sitten pääottelu vielä Gregorin ja Boyerin väliseen, että vastaottelu ratkeaa tuomareiden päätöksellä. Siinä on, niinku, siinä on köyritty loputtomiin tämä homma, että siinä on niinku annettu 75 euroa kyllä. Niinku, voi olla, että tämä niinku menee sinne itse sinne takaluukkuun, mutta... Ei mene. Tämä tulee kotiin. Tämä tulee kotiin. Selvä. Siis voi sanoa jo, että osta jotain 3 000. Ei kun sori, 60-40 oli ne pinnat. Sori. Osta 2 000. Ja uusi okay. Pleikkari, koska mä otan tosta yhden. Okay. Mutta laitetaan nyt seuraava. Seuraava. Joo, täällä on painettu haastattelut sun Morista Harmonylle ja täällä on käyty Aleksi vähän uraa läpi ja täällä on tosiaan väännetty vähän UFC-illasta ja käyty ottelukortit läpi ja täällä on ihan ylipäätään Aleksilta saanut kysellä kaikkea, ollut tosi hauska ilta ja nyt ollaan jo vähän niin kuin yli minuutella. Vielä yksi 75 euron lappu tässä tehdään yhdessä ja sitten päästetään Aleksiin vapaaksi ja meillä alkaa sitten bonuksen avaukset vielä ja sitten me mennään nukkumaan. Okei, mitäs me täällä haetaan nyt sitten? Mä oon tarkoituksenmukainen äijä, niin tiedätkö, että tossa meni liikaa aikaa, kun se rönsyili, niin sano sä mitä halutaan. Haetaanko me niin kuin tällainen niin maltillinen, tiedätkö, osakeindeksi meininkiä, että pieni tuotto pieni tuo riskillä. Niin. En mä tiedä oikein. Siis taas on taas vähän hankala tää on aina tää vapari. Mä oksennan, mutta tekis mieli, mä aina sanoin jo, että mennään tekemään jalkapallolappu, mutta me nyt kun me ollaan vapaattelu keimeissä, niin nyt lyödään tää koko 150 tänne vapaat. Mitä toi näyttö on saanut? Onko se on... Oh, ei, se oli vaan liikaa. No otetaanko tuosta, kato, pelkkiä voittajia nopea rykäsy. Pelkkiä voittajia. McGregori voittaa. Hookeri voittaa. Äänä vähän niin kuin meni tuohon Chandlerin suuntaan. Sitten Jessica Ai voittaa, ikävä kyllä. Jessica Ai voittaa. Joo, sillä on kato uusi dietti, niin se painaa hyvin. Sitten... Onko se Erna Husko-dietti? En mä tiedä, mikä on Erna Husko-dietti. Sitten Brad Tavares voittaa. Tavares tuolla, joo. Siinä on 4 jo. Ai, tähän on liuska. Joo. Aha. Tämähän on 75. Niin, tämä oli se 75. Tämä on kans 75. No vedetään hei. Jos... 4 voittaja. Sä päätät, otetaanko yksi pois vai ei. Voidaan me toi 4 tuohon 7. Okay, se tuli okay. Niin hyvin. Koska jos pitäisi ottaa pois, niin Jessica, mutta pidetään tuo. Mutta ei se tuli kans aika varmasti. Sä sanoit, että Brad Tavares, Jessica ei, Dan Hooker ja Gregory. Joo. Niin se on sitten tuommoinen seuraava liusko, 4 ottelu. No. Tässä nyt niinku tavallaan herkutella siinä. Sen verran me vielä haluamme, me pistetään se sisään, meillä on noin laput nyt sisoissa, ja sä saat pinnat niistä, kun ollaan sovittu. Jos napsuu noista, niin katsotaan niistä sitten. Omat pinnat sulle. Vielä sen verran, mitä tästä UFC-illasta, että mitä kannattaa seurata? Mitkä on ne jutut, jos puhutaan pääkortista, niin siinä nyt semmoiset pienet niin kuin poiminnat. Mitä tätä iltaa kannattaa odottaa? Tai mitä kannattaa odottaa tältä illalta? Vittu, mikä kysymys on. Eikö se ollut aika vaikea? Mä oon aika semmoinen haastattelija miehiä, että mä oon ootellut sille, koska se Rajalin soittaa, että Rostenin radio. Mitä kannattaa odottaa? Hei, voitko muuten sanoa sille, että olisiko Rostenille paikkaa radiossa? Hän on miettinyt vähän, että hän voisi alkaa aamuisänne. No laita toi... Pistänkö kamera kiinni ja tuohon pöydän alle, niin sovitaan. Sovitaan jotain. Tai sitten toi pleikkari tosta. Niin sit mä pääsen radioon. Joo, vähän pilkuillut, hyvä setti on ollut. Kiva, että saatti kerrankin joku komea mies studio. Kyllä, mahtava. Suoraan töistä kyllä kuka tullut. Ei ihan parasta. Se on meidän kuuluu ristikakkosen tähän porukkaan. Mä ajattelin, että Harmone. Ei ole Harmone. Ei, se on Harmone. Joku nainen. Ei ole nainen. Mutta mitä pitää odottaa? No, odottakaa pääottelusta sotaa. Kyllä mä sanon, että se yllättää, että Conor McGregor, mä siis toivon ja näin poispäin, että se on ylijuoksu, että Conor McGregor tuhoaa, mutta mä vitun vaikea uskoa siihen. Mutta me laitettiin just lapulle. Siskus. Me vedettiin lapulle, että se päättyy tuomariäin. Niin se mä uskon, että siitä tulee niin kuin sota, siitä tulee klassikko. Viiden erän niin kuin täyttä turpaa vetämistä. Joo. Sitten toisesta matsista tulee kans joko klassikko, tai sitten Dan Hooker tekee Chandlerille samat, mitkä McGregor teki Eddie Alvarezille, mutta ei ehkä niin raffisti. Mutta Dan Hooker napsii Chandlerin palasiksi.
Kyllä. Ja sitten sit ehkä, jos tässä luodaan kunnelmien kortti, niin ehkä Chan Hooker tekee sitä, tiedätkö, 80% matsista yhtäkkiä Chandler nousee lopussa ja voittaa. Joo. Jessica Joan Callerwood ei oteta silti ihan hirveästi. Siinä ei tapahdu mitään. Ja Andrew Sanchez, Mahmud Muradov. Tää on niin puskista, että heitetään se helvettiin. Sitten hibas Marina Rodriguez. Kyllä toi on niinku hibasia, pitäkää silmälle, tuleva mestari. Mutta Rodriguez on kyllä kova vastus, että ei tiedä yhtään mihin suuntaan kallistuu. Et jos hibas voittaa, niin sitten aletaan niinku oikeasti puhua, tiedätkö, tulevasta Rondasta ja tällaista niinku superstarasta pikkuhiljaa. Rodriguez on kuitenkin kova ja hibas nousee sillä rankingissa aika lähellä sitä top 5, ellei top 5 jo. Ja sitten aletaan puhua niinku oikeasti, että seuraava pitää olla kova vastus. Kova Kyllä. vastus, mutta ottakaa niinku, onhan toi kokonaan alusta loppuun törkeä niinku kattaus, että ottakaa hyviä matseja. Nyt on ollut muutenkin ne kortit, mitkä on pitänyt olla ihan paskaa, ne on ollut ihan älyttömiä, mitä ollaan tosiaan Aninkaan selostettu, menty vähän sinne tiekka silleen, että no, että tuossa on pari hyvää, mutta vitsi, vähän pitkä ilta tiedossa, mutta sitten onkin ollut ihan älytön tiekka tykittämistä. Et niin, te olette vähän mennyt silleen niinku naama norsunpitula sinne, mutta sitten se on yllättävää. Ei varsinaisesti silleen, sille, okay. Mutta kyllä se on kuitenkin sellainen, kun sä oot siellä aamuyöstä ja vähän väsyttää, on silleen, niin tarvis niitä, sä tarvit ainakin sinne sen tarinan. Tiedätkö, sä menet katsoa ihan tuntematon elokuvaa. Kyllä. Kun nähnyt mitään trailereja, mitä, niin oot sä vähän silleen, mikäs tää on. Tai käännät telkkarin tylsänä päivänä, että antaa tulee kuin leffa, sitten se onkin vittu paras leffa ikinä. Kyllä. Joskus muuten aloin katsoa vihreät mailiin silleen randomisti, vaan mikäs tää on, joku jättiläinen tuo vittu. Sitten se olikin ihan, no sehän on ihan klassikko. Niin samanlaa käynyt, että se on vaan päässyt yllättää, että ei meillä ole varsinaisesti ennakkoasenteita, mutta vähän silleen, että tästä nyt puuttuu tarinat ja kaikki. Mutta sitten siitä on tullut niitä tarinoita, niistä korteilta, tiedätkö? Kyllä. Ei ollut ennakkojuttuja, mutta sitten ne on siinä syntynyt. Joo. Mutta joo, paljon hyviä matseja. Kyllä. Ei mä tässä vaiheessa varmaan enempää haluan kiittää. Kiitos Aleksi, että olit vieraana meillä. Mahtavaa oli ennakko saada tuota tänne ennen kuin pääset Viaplaylle. Tää on siitä hyvä paikka, kun sä täällä voi niinku... Hei, sori, mä keskeytän. Aara Sinisalo näki. Mä näin vittumaisen ennen unen siitä, että Poirier tiputtaa Mäkkärin ekaan roundiin, mutta onneksi oli vaan uni. Hei, se ei ole vaan uni. Mä näin Anderson Silvasta silloin eka Weidman-matsi, että se hävii tyrmäyksellä. Ja mä kirjoitin sitten vielä Facebookiin. Ja kaikki, että mä olin se, että vittu, nyt tuli niinku ennen unen, nyt kuuma. Ei, se oli vaan uni. Ja sit Silva tyrmättiin. Ja mä en oo nähnyt nyt unta, mutta mä oon vähän kuumotellut, että kelatkaa se näkyy, kun Conor, sitähän ei niinku kunnolla tyrmätty. Niin. Kelatkaa, kun se on kieli ulkona siellä tyrmättynä keskellä häkkiä. Niin. Sitä räjähtääks meidän päät? En mä tiedä. Se on vaan... Matrix alkaa, tiedäks se, tohon tulee koodi tohon seinään, mä oon sit, ei jumalauta. Se on, voi olla. Se on urheilu. Ja toi on paha, aina kun puhutaan ammattia, mies ottaa miestä vastaan, niin kaikki on mahdollista. Kyllä. Ja oli tavallaan... pakko, sorry, oli pakko juu, keskittää. Ei mitään, ei mitään. Mutta hei, kiitoksia sulle. Oli suuri kunnia saada sut tänne ja saatiin höpiseet väännettyä setit. Ja oli hyvä ilta tai hyvä päivä. Sulle jo ilta tai sä meet nyt nukkumaan sun muuta. Tsemppii sulle päivää. Sano rajallinen, että terveisiä Rostenin radion töihin. Ja mitäs muuta sun piti? Joo, Rostenin radion töihin. Tuu vetään Pertsaa sinne studioon meillä, niin voidaan harkita. Tuunko? Soittakaa joskus Rostenin mukaan. Mähän voi olla semmoinen niinku Pasi, mutta ei vaan. Mutta siis silleen niinku, että ois hienoa. Ois hienoa, että pääsin radion töihin. En mä sinne vapari iltaan voi tulla. Korkeintaan tuu vähän näyttävä. Mut ei mitään. Punaisessa kulmassa tänään oli Nurmisen Aleksi ja sinisessä kulmassa eilisessä punnituksessa 95 kiloa painava Rosteni. Kohta mennään ottaa tuohon vielä jälkilöydyt. Ei vaan, me jatketaan ponareitten avauksia ja päästään Nurmisen Aleksi nukkumaan. Kiitoksia, kiitoksia Aleksi kaikille. Sulle. Kiitoksia chatille, kun olitte mahtavaa. Iso kiitos. Ei sun tarvi enempää, siis sä voit poistua sit, jos haluat. Tää ei oo semmonen, että no niin, kamerat menee kiinni siksi aikaa. Din, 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 tulee mitään välisoo. Ei, oli